Ja tämän aseman kappalehine Fagerholmin Pentin horoskooppi kerhoi kokoontuu hetken kuluttua. No siinä se hetki mennä jöllähti, joten antaapas tulla. Jakson alkupuolella, siis tämä kertoo lähinnä henkilökohtaista horoskooppia, niin jakson alkupuolella tapahtuu seuraavaa. Toistan, jakson alkupuolella tapahtuu seuraavaa. Tänään tulet saamaan turpaan joltain sellaiselta henkilöltä, joka on tähän asti ollut ystäväsi. Älä lannistu, sillä itsepähän jätit mokoman vekselin maksamatta. Rakkauselämäsi tulee pysymään hiljaisena niin kauan kuin menet ja leikkaat sen nivustyräsi pois, joka haisee sitä paitsi hirveälle. Terveytesi on ihan ok jakson loppupuolella, kunhan pysyt kotona etkä avaa ikkunoita, sillä talitintti saattaa lentää sisään ja lakata kakkaamasta. Hei hei. Tervetuloa TV-Shopin palvelujen pariin. TV-Shop on auki ympäri vuorokauden, sen jokaisena tuntina ja jokaisena päivänä, aivan kuten sinäkin. Kätevää eikö totta? Oletko taas herännyt usein aamuina ja autosi lasit ovat umpijäässä? Siihen ikävään rapaamiseen kuluu aikaa, monesti jopa puoli tuntia. Se ei ole kätevää eikö totta. Mutta ei hätää, TV-Shop auttaa sinua tässäkin asiassa. Tilaa autosi kätevät vaihtolasit, Change Car Classics. Ei muuta kuin aamulla jäätyneet tuulilasit päiväksi sulamaan kotiin ja vaihtolasit paikalle. Ne on helppo vaihtaa, eikä siinä vielä kaikki. Nopean tilaajan etuna saat kätevän Eila Torvella paperinuken. Siitä riittää iloa koko perheelle. Tilaa nyt autosi kätevät vaihtolasit, Change Car Classics. Kärsitkö allergisesta nuhasta? Olet allerginen eläimille ja varsinkin kissan karvoille. Niinpä niin, myönnä pois. Sinulla tulee nuhaa, tulee yskää ja naama turpoaa melkein muodottomaksi. Ei hätää. Tilaa kätevä paristokäyttöinen kissan silityslaite. Cat Killer. Se saa kissasi kehräämään onnellisena kuin käsin silittäisi. Kissasi ei huomaa eroa. Nopean tilaajan etuna saat myös kätevän kissan ruokailutarjoiluastiaston. Tilaa nyt kätevä paristokäyttöinen kissan silityslaite, Cat Killer. Sitä kissasikin toivoisi. Oletko kyllästynyt kotonasi olevaan siihen iänkaikkiseen 10 vuotta vanhaan koko lattian mattoon? Ei hätää. TV-Shop auttaa sinua jälleen. Kätevä eikö totta? Tilaa mainio kangasvalmisteinen, päistä hapsutettu osalattiamatto. Living in the Box Floor Haps. Näin kotonasi jää tilaa myös alkuperäiselle lattialle. Alkuperäisestä lattiasta on helpompi korjata oksennukset ja perheriidan jälkeiset veritahrat. Nekin on helpompi poistaa siitä alkuperäisestä lattiasta. Eikä siinä vielä kaikki. Nopean tilaajan etuna saat mainion rottingista valmistetun mattopiskan, jota voit käyttää monessa iloisessa iltapuhastelussa, vaikka sitten yksin. Käytät vain mielikuvitustasi. Tilaa nyt mainio kangasvalmisteinen päistä hapsutettu osalattiamatto. Living in the Box Floor Haps. Päiväsi ovat taas onnelliset. Ja muista se mattopiska. Siitä riittää hupia. Takaamme sen. TV-Shop palvelee sinua asiassa kuin asiassa. Soittakaa. Ja tämän aseman kautta lähinnä juuri teille urheiluhulluille, jotka vielä siellä olette kuulolla ja korvianne niin ikään radiota kohti höristellen. Kiimaisena odottelette urheilutuloksia minun suusta käsin teidän korviin tulla tupsahtelevan näin pikkujoulujen merkeissä. Luen teille sekaurheilun Suomen mestaruuskisojen playoff-maalijärjestelyotteiluiden puitteissa räntäsateiden vuoksi peruttujen otteluiden tuloksia. Pieksämäen Pontikan keittäjät vastaan Simpeleen Sorpus pelasivat tasaluvuin 6-2 ja 2-6. Jyväskylän Raajarikot vastaan Kontiolahden Kampurajalat tasapeli 14-4.
Kuopion alkoholistit vastaan Raision raivoraittiit 71 468,7. Ivalon mopopojat vastaan Joensuun skinheadit pätkivät toisiaan lankun pätkillä 0-0 tilanteeseen räntäsateen vuoksi. Haloo, Vosupari Kaltsu. Paavo Päivä. No Väykkö, terve. Langattomasti pelaa. Mistä soittelit? Minä olen käymässä täällä Vinnaarin toimistolla. Mitä sä siellä? No minä sanoin, että luulin, mutta minä tulin keskustelemaan sellaista asioista, jotka ei minulle edes kuulu. Mutta kun haluttaa vaan jäpäyttää, niin on pakko jäpäyttää. No mikä sua nyt taas jäpäytyttää? No, mä ihan suoraan sanoin, niin minä en tinkaa eikä toiminta. Mutta kun minusta tuntuu, että kun minua ei otettu tarpeeksi vakavasti tässä asiassa, kun minä yritin häiriköidä kännykkäni kanssa lentokoneessa. No mitä sä nyt sitä enää vanhaa asiaa jankkaat? Sähän pääsit helpolla siitä, eikö se Finnaari sanonut antaa asiaa olla? Minä en sano, että toivon, mutta siinähän se raukkamaisuus justiin Finnaarilla onkin, kun ei enempää alkanut minun kanssa asiasta julkisuudessa keskustelemaan. No, mutta eikö se sulle ole parempi, että siitä ei enää puhuta, että se ihmiset unohtaa sen jutun? Minä en luule eikä paiskaa, mutta minusta tuntuu, että sinä olet nyt käsittänyt Kaltsun asia ihan päin. Kun minä olisin halunnut lehissä seuraaviin pressavaaleihin asti vatvoa itteeni. No eikä tämmöllä yhdellä kännykkäjutulla voi pitää nyt pahempia tehdä, että siihen asti saisit pysyttyä itse. Minä en keksinyt tämän pahempaa. Minä olen poimiltani kuitenkin aika skiltti jätkä. No en mä sitä ole koskaan epäillyt. No mitä sä meinaat seuraavana tehdä, että pääset taas lehtiä, sit jos tämä juttu menee näin niin kuin ohi? Minä en tiedä tunne asiaa, mutta minä luulen, että minä muutan Joensuuhun ja otan tukaan pois ja pistän kans samanlaisen takin Koiviston Manukin oli hommana. Minä alan kans skinheadiksi. No mutta eihän sillä hommalla ainakaan pressaksi pääse. No mutta pääsee vähän lehtien palstoon. No, mutta minä sitä hyvin tärkeänä elementtinä. No mutta siinä käy taas Paavo sillä, että se tulee itku pitkästä ilosta. No mutta se käyhän, että mitkä itketään julkisuudessa. Niin ja joo, jo niinku sympatia-ääniä sitten. Meidän homma, että sitä kun osaa nämä asiat onkia tarpeeksi esiin, niin minä en tunne eikä tinkaa, mutta näin on. Sä et ole muuten itkenytkään pitkään aikaa. Mitä sulla on mennyt aika hyvin vissi? Minä luulen, että asia on justiin päinvastoin. Jos minä en itke, niin mulla menee aika huonosti. Haluatko kuulla pienen tirauksen? No anna tulla pitkästä aikaa. Se oli siinä. Mikä itku tuo oli? Tämä oli ihan tavallinen ministerin itku. Jaha. Salkkumiehen itku. No minkälainen? Pistäpä semmonen koti-ikävä lentoitku. Semmoinen, että minua alkaa lentokoneessa yhtäkkiä tulee vuokkoa ikään. Niin. Ei onnistu. Ei lähe. No kokeile, kyllä se siitä lähtee, kun yritä pinnistä. Ei tuu. Minulla ei oo sitä akkaa yhtään ikään. Eikö sä saa niinku nyt... Minä näköjään näen sitä ihan tarpeeksi. No mutta... Muijaa. No ketä sulla voisi olla ikävä? Mistä saisi semmosen ikävä itku? No ei semmoista ihmistä ja maapäällään kantaa. Jota minä ois ikävä. No vaan nyt joka ihmisellä nyt joku on jotain ikävää. Mutta ei sitä arvaa ääneen sanoa, minä kerähän kotoa. No kuiskaa? No, minä nyt sanoin, että Reemin erilua pikkusen ois ikävä niin. Kyllä alakkaa pikkuhiljaa ääni päpisi. Ei voi niin. No joko lähtee ikävä itkoon? No. Kyllä, näyttä se kuiskaa. Se oli siinä. No niin, ei mitään. Aika terävästi itse. Älyttömän hyvin. Minä vaan halusin sanoa, että soita mulle, kohta lähtee kone. Minä soitan. Joo, pannaan mittari hei. Älä paa sitten kännykkää kiinni. No en paa kännykkää kiinni. Okei, moi. Mulla on sukanvarissa toinen kännykkä siltä varalta, että jos sattuu, että lentoemäntä ei huomaa. No niin, minä soitan, mulla on töitä tässä, mä joudun sun kanssa puhumaan. Palataan asiaa, pidetään silmät kaukana toista. Tehdään näin. Terve. Esa Pakinen sääsi sitten. Tämä on pitkästä aikaa taas päässyt puhumaan, että ei pitää mitään tehdä viime. No anyway sääsi. Emäntä rupesi kerran leipomaan. Se oli vissi 79, 81, 82, 83, 84, 85. En minä muista. Samaa se sillä, niin emäntä sanoi mulle, että Esa, mitä mitään. Niin emäntä vaan jakoi, että Esa, mitä mitään. Niin emäntä sanoi, että mene käymään kaupassa. Hän rupeaa leipoon sääsi. Ei siinä mitään, minä ostin vahingossa selleriä ja pottuja ja hirvelihaa ja karhukäpäriä ja karvoja, niin pätki turpeisaa. Ei siinä auttanut, se piti ostaa konditorien tuotteita. Näin se on. Haloo, Suomen patenttitoimisto. No niin, tollu täällä. Sniff. Jaha. Minä itken nyrkkiäni vasten. Sitä ollaan surkiana. Sitä ollaan surkiana.
tehän sen sanoitte, minä vain nyökytän täällä ja nyökytän. Mm. Tiedättekö, minkä tähden mä olen surkeana ja suruinen? No en tiedä. Minun lemmikki sääski ja suihkukonne ale. Alennusmyynti. Joku helvetti veti Hornetilla sen kappaleiksi. Jaha. Ajoivat ylissä. Sen nimi oli Miisa. Oliko minkä ikään? Oli. Ja Inisi. Mutta ei mitään. Minä olen unohtanut jo sen asian. Noniin. Äkkiä sitä kuopasta noustaan. Aina on notkosta noustunut. Aina on notkosta noussut laulaa Simo Rantalainen. Kuule, nyt on patenttien paikka. Ala kaivaa josta hikvistä kynää taskusi varresta. No niin, mulla on tässä kynää. Ja paperikin on ilmeisesti edes kuin lärpätys. On. Mulla on lärppymätöntä paperia. Voit yöllä kirjoittaa vieraalle naisille, kun paperi ei lärpy. Eikö ole hirveä? Ei tuo ollut varsinainen asia vielä. Jaha. No niin. Onko se nähnyt se elokuvan, se patikartti? Joo. Ei se kuulu tähän millään tavalla. En minä sitä halunnut tietää. No mitä sä sitten mitä sulla nyt oli asia? Saankaa mä nyt kysyä asioita. Ei aina pian loukkaat, jos toinen koetta olla kohmelossa kohtelija. No älä menetä epätoivoa. Enhän minä ole sinun kaltaisi ihmisen takia koskaan menettänyt minkäännäköisiä hillomunkkia. Reijättömiä hillomunkkia. Niitä reikiä myöstä erikseen saa tuplahinna. Hahahaa, vitsin tynkä. Kuule! Niin. Nyt tulee. No niin. Mä oon itse alkanut jalostamaan eläimiä. Eläimiltään syötäviä etanoita. Simultaatioetanoita. Sopii kaiken kielisille vähemmistöille. Tetään kanska bra nyhettärna. Etanoita. Finlandsvenska etanoita. Mönkimään sinunkin ruisleipäsi päälle. Autuaastinen nielussasi kutkuttelevat ja maistuvat valmiiksi valkosipulille ja oksupaamille. Ei osaa sanoa, se on laitonta. Kuule! Noni. Semmosia muhkeita elikoita. Muhkeita elikoita? Joo, ne rivissä kävelee ne etanat laatikossa. Ramppatam, ramppatam, ramppatapatam, tadam, kuuluu vaan. Niin? Niin. Niin mitä sitten? Mitä sitten? Karkeakarvaisia noutajaetanoita. Mihinkään tarkoitukseen ne on? Syötäväksi. Totta kai valkosipulin liemessä kehitettynä. Eikö tämmönen, mitenkään tämmönen kulinaaripuoli teitä kiinnosta siihen? No kyllä, tuo nyt ei mitenkään herkulliselta kuulosta. Ei. Laboratorietanoita. No, Suomen ajoetanoita. Snifnafnaa, snifnafnaa. Uusi naurutyylini on tää. Snifnafnaa, snifnafnaa. Älä imitoimaan mua. Mä haastasin oikein solvauksesta. Oikeeseen haastasin. Snifnafnaa, snifnafnaa. No niin, miten näiden eläimien kohdalta on yleensä patentteja vielä ollut siellä? Kyllä ne heikolla mallilla on. On ne heikolla malli. Voi että ne on heikolla malli. Nehän on heikolla malli, on ne eläin. Sieraimesta ulostetta pukkaavia etanoita. Karvaton malli. GLE, turbodiesel vaihtoehtona. Nyt myös Salon mallina sinulle. Ensi jouluksi. Sylit oli joulupukki. Se käy vain diabetesperheessä jakamassa epäonnen lahjoja. Se on lahjaton pukki. Ihan niin kuin iskelmälaulajakin. Lahjaton pukkihan se on sekin. Ha. No tänään vitsikkeellä tullut. No niin se kuulostaa. Mulla tulee itkukohtaisuus. Mitäs vielä? Minä aina naurannut yleensä. Niin mitä? Että oliko sulla vielä jotakin? On. Lantiolaatikko. Oikein hyvä pistää aamupalaksi. On. Peton lähtänyt uimapatja. Lihavimmille ihmisille. Se ei ole semmoisen julkiksen, joka ei halua pysyä pinnalla. Onhan näitä Juha Pöörejä. Niin. Meditaatio, meteorologia. Sauva. Let's go. Atomic batteries. Let's go. Welcome to the Washington bar. Come swing with me.
Hallo Washington Park, Altsu. No niin, Suomen tasavallan entinen resistanssi soittelee. No terve! Mikä kuuluu? No mitäs täällä työn touhussa? Niin se mikä? Sinivalkoisia kynttilöitä poltetaan ja myyä on. Joo, tää itsepäisyys meille suomalaisille on sangen tärkeä asia. Niin on, sä oot tietenkin Marran linnanjuhlissa. En oo. No! Ei kun mä tuota... Eikö lähtenyt fillari käyntiin? Kyllä sekin olisi varmaan lähteä, kutsukin tuli ja kaikki, mutta muuri. No? Mulla on yksi sellainen oikein arkaluontoinen ongelma, mä en voinut lähteä sinne. No mikä? No kun mä oon hukannut kaikki mitalit ja reniket ja mitä mulla on. Niin ne renselit mitä... Renselit joo, mä oon rintakorut ja renkeet. Tää oikeastaan ei meitä hukannut oo. Niin? Mutta kun niitä nyt ei voinut panna rintaan, kun mä... Vahingossa viime uimoja ajattelin, että Ellunkaan oltiin saunassa ja... Vahingossa olitte saunassa? No ei niin vahingossa saunassa ollut, mutta vahingossa kun ruvettiin valaamaan uimojen tinojansa, niin... Me puhuttiin vahingossa omat ritaarikunnan ritaarimitalimaininnat ja kaikki ämpäriin ja ne suvii siellä ja kauhassa ja... Ne on vähän epämuodostuneita sitten. Jaha, että tuli valettua nämä mitallit. Kyllä. No mitä ne näytti ne mitallit? No siinä näkyy kaikkia EU-komission kuvioita ja mukavia. No eikä ne nyt, niin? Mä sitten ajattelin, kun mä en voi sinne lähtiä, niin mä järkkäsin omat. Onhan mä kuitenkin entinen ressa. No oot, joo. Niin mä järkkäsin omat tämmöset kotikutsut. Jaa, teillä on kahdestaan Tellun kanssa itsenäisyyspäivä viettävä. Me ihan kahdestaan olla. Kyllä muutamia on kutsuttu kavereita. No ketäs teillä on sitten? Paavoja, Mäjä, Telluja, Assia, Mopsia. Ja, no miten te juhlistatte sitten itsenäisyyspäivää siellä? Niin, on täällä oikein hyvää töperyttä tuolla meidän ruokasalissa ja olohuoneen puolella siinä. Heti siinä ja siellä on meillä tosiaan kuule porkkanaloorat ja imellettyä pottulaatikkoja, kinkkuansa ja kalkkunaa ja makaronilaatikkoa. No onko täällä tanssisysteemiä ollenkaan? On, meillä on oikein hyvää orkesterit ja kaikki täällä. Kukas teillä on soittamassa? Minä olen Koide Paarilla. No eikä, mulla yhtäkkiä tuu. Entti McCoy. Ai, ja, mistä no. Sä sen sait sinne hommattua? No se oli siinä sarasvuon hoimassa, niin hyvässä kunnossa, niin mä ajattelin, että hyvää soittamaan. Sillä on ihan humppasetti, kuule se vetää ihan, ei jääruusut, tulipunaiset. Yksin? Joo. Pitikö paljon maksaa? Kitarankaa. Ei, 450 000 jotakin suurin piirtein. Täh? 450 000 suurin piirtein ja puoli tuntia vetää. Hyvää meni. Mitä? Monta, puoli tuntia soittaa? Joo. No, ei, ole vielä, ei ole vielä päästy aloittamaan sitä. No mutta eikä se nyt meistä merkeistä voi jäädä kiinni, etteikä hän ole linnanjuhlille. No ei sinne viittinyt lähtiä. Oisit jonkun vanhan uimakandidaattimerkin tai jonkun lyönyt rintaan. No se oli ainoa, mikä mulla oli hiena. Mä en kehannut sille lähteä. Teillä on sieltä koe hello puhtaata maasta. Kaikki on pyykissä ensin. Eikö sä ole pessyt pyykkiä? No ei, minä olen joutanut. No mikä on ollut niin kiinni, että ei voi pyykkiä pessyt? No näitä juhlia järketä. No eikä ne nyt niin isot juhlat. Komeempi kirkkaisen Maralla on ollut noiden omien no, häissäköiden. Mutta ei sinne mitään. Ei se varmaan loukkaannut, kun mä sinne mieleen, kun mä etin soittopyynnön sinne. Aiko se tulla illalla vielä sitten jatkoille teille? Aiko joo. Se tulee Eevan ja Markon kuskina. Onko teillä poolia riittävästi? No, meillä on poolia. Appelsiinimehusta tehtyä poolia. No niin, no se... Mattiin vissyä sekkaan. Oikein hyvä. No sehän on mukava, että on kunnon pippala. Kyllä. Sitten meillä on se arpajaisi. Kiva, meillä on meidän arpoja. Ja päävoittona on toinen pooli. Pelkkä malja. Joo, pelkkä malja. Se on lasinin kulho. Just joo. Oikein mukava. No ei muutako pitäkään hauskaa. Mulla on täällä aika rytinää. Joo, sulla on varmaan hälinää ja sähinää. Nyt näin on itsenäinen ajatusmaailma. No niin. Kyllä. Okei. Okay. Jos sä kerkeät illalla, niin lennä äkkiä meille. No jos tulee vielä koneita illalla, mä lyön paarin kiinni. Tulee niin, ja mä säästän sulle vähän popcorniakin. Tarkkeja ja... No pistä popcornia vähän sivuun. Hyvä. Okei, okay, hep. Moi moi. Mara! Niin mitä? Oot siellähän sä oot. Jaa, tässähän sitä on Kaltsukin. No terve, pääsin tulemaan. No niin, tässä kuule kutsut aika mukavasti. Sä ootkin ihan viimeisiä vieraita. Yksi juttu sitten piti niitä tähän alkuun heti sanoa, että älä puhu Maunille, että mä oon ollut täällä. No, mä oon töissä. No se suuttuu, kun se pysyy mut sinne niilläkin käymään, mutta en mä joutu. Äijässä on. Mihin muuta rotsin heti? No ensin kätellään, terve. Olipa kiva, kun Kaltsu pääsi tulemaan mun kutsumalle linnanjuhlaan. Mihin mä tämän rotsi voi heittää? Pistä kuule ihan mihin, vaikka tuohon tuolin karmille. Sori, mä vähän myöhästyin, mun piti olla töissä aika myöhemmin. Joo, ei se haittaa, kun täällä on ihan täydet hälinen pystyssä jo. Sä oot vielä ihan pelikunnossa. Mä oon kato tässä oottanut, että mä saan käteltyä viimeisen vieraan, sitten vasta rupeaa niinku juhlimaan. No milloin viimeiset tulee?
No, sä oot viimeinen periaatteessa. No niin, no eikö... Kaikki on sisällä, kuule, tässä on tuttuja hirveesti. Mikäs täällä on niinku systeemin nimi? No kaikki on tuolla salissa, kuule, sähisemässä ja sähläämässä ja... Miten sitä sanotaan? Mikä tää on tää sellainen sana? Tanssi. Tanssimässä just. Ja syömässä ja osa on vähän drinkkiä, koolia maistelemassa ja kuule... Täällä on sapuskaosastot ja kaikki. Juu, juu, käy peremmälle vaan kuule ja tota, takki siihen ja... Syönytkään koko päivänä oikeastaan mitään. Haluaisi mä kerro vähän, ketä kaikkia täällä on? No annapa tulla, että keitä vähän kuin täällä tuttu. No, tunneks Vennamon Pekka? No tunnen Pekka. Halvarin Mika. Onko Mikakin täällä? On, tossahan ne kuule tuolla nurkan takana istuu. Missä? Vennamon Pekan kanssa syövät, niillä on joku syöntiskapakilpailu. No tuollahan nuo istuu. Siellä ne on ykäisen Mattio. Jaa, Masaki. On, siellä on vaikka ketä. No niin. Täällä on tää porukkaa tosiaan kuule ihan virtana. Kuule sinu sytkeri, joo, otas. Tuo oli mun äänen tuosta kaveri. Joo, just joo. Se hoitaa nää soittajana kondiksi. Mä tuun kohta sun kanssa Porissa, pitää käydä tuossa pöydässä, että täällä on Mika ja Peku kun istuu. Käy juttelen kuule Halvari ja tuota Postipekan kanssa mukavia. Mä käsin, että mulla on vielä sulle asiaa. Jutellaan tässä illan mittaan myöhemmin sitten vielä. Mä jään tähän sekka, jos sattuu joku Matti myöhemmin vielä tulee. Peku! No? Terve! Ja Mikaakin täällä. No terve, terve, tässä sitä ollaan mennyt. Mä... Halvarin kanssa, kun hän nyt on tämmönen kova kuulan työntöjä, niin me nyt päätettiin järjestää tällainen kilpailu, että me nyt syödään näitä kuulan kokoisia lihapullia kilpaa tässä nimittäin. Marra on leipunut tämmösiä lihapullia, nämä painaa korkeimmillaan 7,2 kiloa kappaletta. No ei, sulla on Mikan kanssa mitään. Terve Mika, mä en ole nähnyt suoraan pitkään. No terve. Mitä häiritäänkö, Peku päihittää sut syömisestä? Hän sanoo suoraan, että ei se mulle kyllä syömisestä pärjää. Ei, ei varmaan. On se harvina se tyhmä jätkä tuo Vennamokin. Oho, mitäs Peku sanot siihen? No ei sen, jos se minua tyhmänä pitää, mutta kyllä se syömisestä minulle häviää. Montako tuotte tämmöistä saavia jo syönyt? No minä olen syönyt jo 14 saavillista näitä lihapullia ja tuota, ei tunnu vielä oikeastaan sinappia alkaa vasta tehdä mieli tässä. No mitäs Mika hirvittääkö? No ei vaan oikeastaan. Mä sanon suoraan, että ei mua vielä hirvitä oikeastaan. No mistä te tämmöisen syömäkilpailun tänne keksitte? Ei me vaan jaksa... keksittiin, no ei minä tiedä se vaan, oli tyhmiä jätkiä. Onko sä yksin vai? Mäkö? Niin. Ja mä ajattelin, että jos mä olen vähän sopivan kinkku, niin mä isken. Jotta et sä jaksa mihinkään joraamaan lähteä, kun sä täällä Pekun kanssa. No ei, ja sitä paitsi onhan meidän Tuula tuulassa ja mikä tanssia haluat, niin kyllä Tuula vetää sampaa ja... En minä se on niin vanha hakikö. Onko se katelu, onko täällä ollut? Ja täällä on aika hyvä näköisiä kinkkuja on liikettä. No niin. Mutta ei se mitään, me jatketaan syöntikilpailua, älä nyt mihinkään tanssimaan, lähde kesken syöntikilpailua. Meillä on 3 tuntia aikaa syödä nämä lihapullot tästä. Ei pois. Syökää sinä, mä lähden keitelle puoli. Mä justiin tulin meidän tosta takinnarikkaa. No tuu säkin sitten tänne, no, jutellaan. Otetaan pienet ryypyt sitten. No tullaan, syökää. No niin, jatketaan tästä vaan pullaa naamariin ja tuota, kyllä tämä tästä. Ja Fagerholmin pentin horoskooppikalenterikirho ottaa ja kokoontua läsähtää jälleen tämän aseman kautta. Luen tässä itselleni itsenäisyyspäivän itsekään horoskoopin. Kuukaudesta on tulossa työn täyteinen. Tämä enpä luekaan tästä. Minulla on tässä useampia vaihtoehtoja, jos ei ensimmäinen miellytä. Mitä sitä nyt itselleen kovin raskasta elämää tekemään? Eläimeni tai epätoivoasi, vaikka raha-asiasi ovatkin sekaisin. Vietät ystäviesi kanssa railakkaita tuokioita, mutta muista hillitä kielen käyttöäsi. Nimittäin mielipiteittesi ehdottomuus saattaa suututtaa, rakkausasiasi ovat kunnossa. Jos mahdollista, matkusta jonnekin vieraaseen paikkaan katselemaan vähän joulutontteja. Jakson painottaa tien päällä olemista se, että helpotusta myös työn rankan elää masennu, vaikka kaikessa mihinkään, mutta ongelmat ovat väistymään päin. Et ole aivan nyt selville, mutta et ole kyllä kovin kännissäkään. Oikein raidakasta itsenäisyyspäivää toivottaa Fagerholmin Pentin horoskooppikerhon jäsenet. Kiitos, hiipä, kestä, kestääpä. Kaltsu tänne ja heti. Kato, Fate, terve. Terve. Mitä sä ei? Ei minä sano eikä väitä, eikä toivo, eikä patista, eikä raasta. Naama möksellään taas. Niin on. No mitä sä täällä mököität linnan juhulat? Pitäis olla iloisempi ilin. No niin pitäis. Mutta kun minua harmittaa. No mikä nyt vastustaa? Minä... Täällä tietenkin jotakin Finnairin lentoemäntiä tässä. Ei ole, mutta minä vastustan no, tämmösiä viitsi. Juhulia, kun mulle sattui pieni mokaan. No? No kun minä tuli saapilla tänne ja näin niinku ensin yksin no, käymään. No se on jo että... mokaa se, että saapilla lähtee yleensä. No minä en sano eikä väitä, mutta kun minun oli lähes äsken hakemaan sitten vuokkoa.
Kun kuoppa sanoo, että hän tulee vasta jälkeenpäin, että hän selittää oman paitansa. Just joo. Minä lähdin yrittää saappia, enkä muistanut panna saappia roikan nokkaan, niin se ei lähtenyt käyntiin. Ja minä sanoin Halavarin Mikaan, että tullut työntämään se käyntiin. Niin. Minä löydän koko saappia, ennen sun työtä sen niin kauas. Äsken mulle tuli kännykkää Heinolasta soittu, että siinä on kuulemma joku saappi lentänyt 1100 yli. Oikein pilikut ollut päällä. No ei sulla paljon raksuta, kun kyllä, että Mikaan pukkaa. Mä tiedän, miten sinä käy. No sen kyllä tiedät, että sinä käy vähän kalapate. On se hurja poka työntö. No eikä sinä mitään. Kyllä se sieltä joskus laskeutuu. Niin, mutta mihin liian laskeutuu? Toinen asia, mikä minä harmittaa. No. Saanko sanoa ja toivoa? Anna tulla vaan. Eti kun minä tulin sisään, niin Mara otti minun taskusta kännykän ja otti virran pois. No miksi? Jos hän otti, saattaa sotkia heidän keittiökalusteet. Siellä menee kuulemma vatkaanen tukko, jos minä rupeen soittelen. On sulla ongelma. Ja Maraakin on raukkamainen jätkä. No mutta onhan se vähän mitään No älä no, millä minä nyt soitan puokolle, että minä pääsikään hakemaan? No onkaan tuolla yleisöpuhelin jossain eteen. No ei oo, ei oo rahaa. No. Ei pysty soittamaan. No, anna mulle vitonen laina. No oota, mä katson, onko mulla sen verran. No on varmasti. On mulla sen verran, tossa on vitonen. Mä käyn kyllä ottaa vuokot, tulee taksilla ja pannaan edustustiliin. Taksilla mäkin tuli. Tää oikeastaan ruonasuu kävi nakkaan, kun se ei ota nykyään mitään. Toi eikö auto. Jope ei pysty enää tokaamaan? Ei se on pistänyt haimansa palasiksi, poika riippu. Siitä meni kemiallisten maine heti kerralla. Onneksi tuo Halavari kuitenkin osaa syyä. Tuolla näkyy Vennamon Pekakas kliipaa syö. No. Mitä täällä on poliosasta tällä puolella? No kun minä en tiedä, kun minä olen ihan limukkaan nyt joutunut ottamaan toistaiseksi. No mitä, mennäänkö vuokko natisteessa? Ei meinaa, mutta kun saappi oli olemassa, ei ole liekkö ennen. No lähetään poolille. No lähetään poolille, eikä että sä itkut mutta auta ennen. Mutta iloisempi ilme, mä tuon sen möksynaaman kanssa kyllä. No minä sanoin, että toivon, mutta että mä 7 poolia sinun kanssa juon kanssa. Niin... Mulla on kännykkä, soitat silleen, jos tää tulee. No asia kunnossa, tehdään sillä tavalla. Juonko klippu? Juu. Jos jossakin on palli ja paaritiski, minä haluan puota ainakin kerran rahaa lehtiin. Teekö mitä pääsee iltalehteen? No. Lähetään 8 tanssiin. Mutta sinähän se sanoitkin, kuule. Etkä toivo. 10 kuppia kilipää sitten tanssimaan. Kiinni veti. Jaha, Kaltsuki, se on vain täällä. Kato, Mau, sulla piti olla kotona. No sun piti olla meillä. No kun mä enkin annut sulle sanoa, että mä lähetin, kun Mara oli pyytänyt mut aikaisemmin. Mutta miten sä täällä on? Ei sinne sitten mitään, jos Maraa pyytää. No sun piti olla teillä bileissä. No joo, mutta ei sinne tullut ketään. Ai jaa, sulla meni vähän mönkään nyt bileissä. No meni no, vähän. Mitä Stelu jäi kotiin? No eikö sekään tullut? No eikä se tiedä, että mä oon täällä. Ai jaha. No mä otin katoa, sanon Stelulle, kun meidän itsenäs juuri ei tullutkaan ketään, että... mä lähdin liituriin mököyttää mukaamasti. Niin? No nappasinkin polkupyörä ja pillaroin tänne. No miksi et sä voinut Tellua ottaa mukaan? No se eikö se jäi selittää sukkahousia. Selittää sukki. Nyt se ei tiedä, että mä oon täällä ja mä ei sitten ihan ikä. Mitkä kamppeet sulla on päällä, herranjumala? Eikö tää on ihan hyvä teepaita, se lukee Leningrad kaupoissa. No mutta otan ainakin tuo intiani päähide pois päästä, kaikki kattoo täällä. Mä vaan sulitte. Et pane mulle sitä, saa häveä. Mulla on shortsitilasi ja sandaali. No niin näkyy olevan. Hyvä niin. Kyllä sulla on pokerittu. Ihan ettei vaan kukaan tunne. Pane tuo tipa. En minä tätä päähidettä näe. Ei se mitään haittaa. Kuule. No. Joo, se meidän Juuli ei ketään tullu, niin eiköhän ruveta Juuliin täällä 200 vielä kunnollansa. No kyllä mulle passaa. En mä täällä kauan kerennyt vielä olla. No jaa. Pekua ja Mikkaa näin tossa muut, mutta... Mäkin näin just joo. Lähdäänkö tonne tanssisalin puolelle vähän? Siellä on aika hyvin se kottiraisi. Siellä on varmasti. Jääsköhän iskee joku. Mihin me mentäisiin? On sulla mitään kämppää tässä lähistöllä? Ei mulla tässä oikein lähdä. Tuo mulla hotelli on tuossa. Mennään Antoniin. Antoniin yöksi. No, se on oikein hyvä. Kyllä, siinä mielessä. Kenet sä mennät koppeille? Mäkö? Uuskosi Vigatman. Mites? No et totta siis. No en ookaan. Ulla Puolanne, paremman näköinen. Jos mä semmoista seuraa lähetän hakemaan, nyt painetaan ensin ainakin puolille. Hei, mikä sun tää viettää? Muistatko sä tää nuori ministeri? Valentin Kononen. Ei. Se on ministeri. Mulla on tämmönen hipsa. No nyt tää naisministeri. Mikä näytti varpaakki kerran teille kanssa. Naisministeri? Niin, en minä muista. No se nuori, hyvän näköinen. Mitä joo, tää tumma? Niin. Mikä se nimi on? No joku se on, mitä siinä? No, mä ajattelin koppeilin sen. No ei. Kyllä se ei lähtee muuta valssia pukkaamaan. Se, jos Tellu pamahtaa paikan, niin tulee ottaa löyti kilipaikka. No ei se Tellu tiedä, että mä täällä ole, ellei se arvaa sitten. Älä pidä sitä liian pöhölön näissä. No mä näköisiä naiset. Kuule. No. Miten valssia mentiin? Mä en muista yhtään. Siirrellään vuorotellen molempia jalakaan. Ai joo, joo, niinhän se oli. Lähetään tuonne salipulle katsomaan. Kuule, onko sinä ottanut vielä mitään? No oon, mä muutaman muutin, mutta oon syönyt mitään, alkaa menneen päälle. Mä oon miettinyt, uskallanko mä ottaa jotain. No, miksi et? Mennään kokeilemaan.
Saa sitä pyörälaajia sen. Joo, saa. Jos ei... Niin on, joo, ei mitään. Tää on hyvää bändiä kaikki. Mikähän tuo on? Käydään mekin laulaa illan mittaan jotain. Karaoke. Joo, karaoke. Hyvää. Onko karaoke? On varmasti, kun nurkassa. Nyt tää voi panna tän päähineen jo päähän. Kyllä. Päähän menee. Keksintö rintama, kerro mulle, sinä siellä päässä, joka näitä vastaanotat ja aina hyllytet. Annapa tulla nyt niitä keksintöjä. Eikö sun piti kertoa ensin, mikä on tilanne patentoita, mitä suomalaisia hyvä. Patentteja. Tilanne on ihan hyvä. Onko ihan hyvä? Joo, mitä sulla on? Voi että jaa, mullako? Toi itsenäisyys päin. No niin, on joo. Niin. Niin? Ota mä nousin seisomaan. No nyt on parempi. Minä olen sen verran armeijaa käy, monta armeijaa käy. Jaha. Et mä muuta niin itsenäinen mä ois. Minä oon hoitanut Suomen itsenäisyyden. Minähän se oli, joka allekirjoitinkin. Suomen itsenäisyyden vuonna 1700. No niin. Kuulepa. 9 voltin pattella toimiva Suomen lippu, joka liehuu tyynelläkin. Jaha. Joo. Niin se ei lerpata. Niin vaikka olis kuinka tyveni, niin se ei lerpa. Se liehuu ja liehuu. Juu, juu. Se on antimagnetislaattorilla toimiva. Huha, ei merkkinen lippu. Ajattelepa Japanin lippua, mitä sekin on ollut helppo aikoina tehdä, kun on ollut menkat ja valakoneen lakana. Aha, nyt no meni niin. Vitsin puu. Joo. Mutta miten olisi tämmöinen patteri Suomen lippu? Minä voisin hoitaa se. Tiilalla. No, pannaan tuohon nippuun se, missä mukki. Ai se meni sinne. Sinne, joo. Vittestään pienettävä puuro, mitä syödään näin itsenäispäivänä. Niin ei tarvitse alkaa niin yrittää pierua. Se tulee itestä, vaikka et pienekään. Jaha. Joo. No niin. Kuuntelepa, pöffö, se meni jo. No niin. Minä aamun sitä nauttinut. No niin. Joo. Joo, hyllyä. Miten muuten yleensä on ollut ruokareseptien laita? Onko niille myönnetty paatentteja? No, kyllä niitä aina silloin tällöin tietenkin. Kumpi oli ennen muna vai anjovis? Toinen, jumpi. Joo, oli varmasti. Niin minäkin luulin. No niin, tuolla, mitä sulla nyt on? Yleisissijuomapakkaus. Jaha, minkälainen se on? Se on semmonen sissijuomapakkaus, kun lähet sen. Mulla on sissijuomupakkauskin kyllä. Jaha. Suomalainen mies, kun lähtee YK-hommiin, sissihommiin tonne jonnekin Kolaanin kukkunolle heilumaan, niin ei tarvitse jälkeläisen ostaa mersua. Siellä pääs. Se on juomu. Ja sitten jos se on juomapakkaus, niin siinä on taas kaikennäköistä mukavaa bondikkaa mukaan. Niin, niin. Ei tarvitse selvinpäin sotia siellä pääs. Jaha. Ja kun pääsee lomittelepänä aina on rapulla, ha, sitten saavat sotimaan. No niin. Joo. Hyllyä pukkaa. Niin, ryppää kanssamme 1, 2 ja 3 kasetti. Yksinäiselle itsenäisyysihmiselle. Jaha, mikä se on? No miten se toimii? No myönnä, patentti mä kerron. No ei sitä voi myöntää ennen kuin mä nyt vähän tiedän siitä. Jaha, vai sitä ollaan tuommoisella turkaisella tuurella siellä päässä. Ootko milloin kaivannut nenää viimeksi? Mulla on laitteet siihenkin olemassa, jos luvutaan myöhemmin. Niin, ryppää kanssamme 1 kasetti. Jaha. Panet sen magnetovoodiin, piipahdat alkossa ja taas piipahdat alkossa. Ja näin ollen, niin on riittävästi juomaa, yksi alkaa juomaa. Niin. Kuuntele kasetilta, minuutin välein tulee komento, eiköhän oteta taas. Loppukanavasta on jo semmonen hädintä päällä, että herra jeekula sentään. No mitä sinä 2 ja 3 sitten? No siellä tanssitaan. Ja 3:lla lauletaan jo karaokea täysille. Ollaan naapurin muijan kanssa alasti. Kyllä se menee mahdottomuuksiin. 4 ja 5 ollaan jo suunnittelemassa. Siellä ollaan jo pankkiryöstöä hiomassa ja mitä kaikki. Oksennetta. 6 rapulakasetti. Osta koko setti hettuun pettymään. Anna patentti, niin saatta taas. Pannaan riitä puolelle. No tuo on kyllä aika mielenkiintoinen. Eikö? Minä arvasin ensimmäistä kertaa sinä, että olet mulle, että tuo on mielenkiintoinen. No älä nyt ole. Pakkohan on liikuttua ihmisen jossakin vaiheessa. Lääkäri määräs mulle liikuttuvaisuutta. Joo. Onko sulla itsenäinen olosi? No ootko värjännyt kulmakarvoja milloin viimeksi? Mulla on siihenkin laitteet. Samanlainen niin kuin siihen nenän kaivuuseenkin. Irtosormia tulee ja itsenäisesti voit kaivaa nappia painamalla nenää. Kukka ei huomauta asiasta, vaikka autolla ajaessa pölläytät. Jaha. Valkoiset sormikkaat, niin näetkin mitä sitä tulee. Joo. No niin. Kyllä sulla on hauskaa mun kanssa aina jutellessa. Nauhoitatko ne koskaan meidän juttelut? No en. En minäkään. Ois se hirveetä kuunnella seuraavalla viikolla.
No mitäs, onko vielä muuta? Ei joo. No niin. Tässä oltiin tällä kertaa. No tuo kasettihomma, niin pannaan se tuonne päällimmäiseksi, niin siitä saattaa vielä jotakin kehkeytyä. Minä arvasin tämä, että sinusta on miestä kuitenkin paikalla. Sinä olet loppujen lopuksi hyvä jääkäri. No niin, jaarittelu pois, jos se sulla muuta on, niin heippa. Joo, ja me ostamme ne kasetit. Ahoi, olipa se kiva, kun saatiin nuo vieraat ulos, kun kenen työt? Se on sinun, minä teki äsken. Ei ole, kun nuori tekee aina jakaa kohdin. Mauni, nousipa ylös sieltä. Mulla tekee pahaa. No mutta nouse ylös sieltä. Ei, on pakko olla kauheita kylellä. No, mutta kun sä et näe kortti, aina mukaan? Se oksentaa joka bileisi tuon Manu, on se kumma jätkä. Onko se mukana vielä, Mauni? Olen. No se on markka nokka. Hei, oskelää kännykkää, mutta sä otat ellulle, että mä oon liiterissä. Mä hänään sitä vähän vielä. Pano se kello. Juuri viisi vastaan. Aamuna poni viisi vastaan. Se kenen työt? Poppiloppu. Marasu sun työt. Poppiloppu, mä käyn panen kasetin. Jaa, tulleehan sieltä. Tulee sieltä vielä, se on 90. No niin, kato, mulla on jätkäpäri pinnassa. No mitäs? Mä paan 50 penniä nokki. 11 markkaa paremmin. En maksa. No, elää pöliä, laittakaa mitä. 11 markkaa paremmaksi. Ei saanut nostaa kuin kympillä. Aijaa, olis kympi katto. Väännetäänkö kättä? Hei, nyt mä kekkasin, jätkät. Mitä? Nyt mä kekkasin, jätkät. Mä haluan vääntää entisen pressan kanssa kättä. Ette ala katon. En mä ainakaan. Sitä pääsi mua huippasee. Mulla on koskaan ollut tämmönen olo. Mauni. Mitä? Älä ala vääntää. Ei, kun mä haluan vääntää pressan kanssa kättä. Älä kun tippu nää kolikot. Roudari, hei. Ahti, tuossa kaljakori lähemmä. Kiitos. Aukasin mullekin. Onko sä aukasin? Minä tein työ. Ja mullekin yks kalja. Tuosta. Et sinä ota enää, Mauni, mitään. No, pakko ottaa, mulla on hirviä kanunansa. No ei se vielä voi. Ota vaan sitten, älä nyt ala Maunille saa. Miten sulla on 3 S:ää ja mulla on täällä kans? 3 S:ää. Kuka teki työtä? Miten, Mauni, mistä sä sen 4 6 S:ää on? No se mun syy on ollut. Mitä älä? Markon kortit. Heitä tätä kortti, mulla loppuu kolikko. Kuka hetkinen, mä oon 700 voitolla. Et se, mä aloitin, mulla oli 16 markkaa aloitus. 16 markkaa vaan aloituksia. Niin. Joo, okay. Hei, mun pakko soittaa tellulle. Mä käyn, missä tuossa on vessa? Mua tekee pahaa, tuo potta saman tien mun. Auheita. Onko täällä enää mitään muuta? Voimamme Suomi kohjuineen. Laita laulua. Joo, hei! Nyt mä kekkasin. Hei, jätkät, mä kekkasin. Täällä, puheenvuoro täällä. Hei, turpa kiinni. Haita, älä kaajonta kaljo ja kaltsuu. Tuokas menee aina överiksi, se kumman riippukamme. Kuule, hei, mä kekkasin. No. Haetaan meidän Markon passo. Sitten se on pikku rumpuset ja annetaan Maunille. Niin mä osaan sitä Osaatte sen verran. Niin, aletaan jammaamaan. Mulla on saksofoni. Äläkää kaaja sitä. No, itsehän sä säheilät sen kaljaskat siinä. Kenen nämä oli nämä rahat? Ne on mun rahat. Älä niihin koski. Minä voitin. Ei, tässä oli 36. Väännetäänkö kättä? En minä. Aamulla kello 6. No väännetään vaan. Tässä kun mulla alkaa lähteä. Mauni, jääkö tänne vai lähetäänkö? Niin, mä siis maalan taksilla kyllä. Eläkää nyt mihinkään lähtikö. No, mutta mitä? On sinä mulla kaveri, kun tänne nyt tulla. Oikein kutsu käy, niin sitten aletaan puihin mennä. Noko. Aletaan jammaa ja pidetään hauskaa. No, ei jaksa enää. No, kun Eeva ja kaikki nuo on mennyt pois. Mulla on huomenna töihin minun. No mitä se, eikö soitetaan sinne, kyllä se Oltsu hoitaa sun hommat siellä. Mauni, älä nyt on noin nynnerö. Niin, se mitä. Kyllä mä voin vielä olla. Varmasti pari tuntia. Lähetään, soitapa taksi. Ei mitään takseja nytte. Kuka sen katsoi ton kuva? No sinä se on sitten kans juhlia, voi sun ryökäles. Poppiloppu, mistä saa musa? Katso. Mauni. Nukuttaa. Mauni ja Kaltsu, äläkä jätkät. On siinä mulla kamut. Näitten piti olla iloiset itsenäisyysjuhlat, niin jätkät ei muuta kuin nukkuu ja sammuu. Mä ainakin lähden kyllä käymään jääkaapia, siellä on vielä niitä kinkkuleipiä ja lohileipiä. Ellei Halava Rihja Peku syönyt kaikkia. Mikähän nekin muuten häivy, pitäis kun soittaa niillekin. Poppia vaan koneeseen ja soimaan, ei tässä jätkät. Kaltsu, herätys. Kaltsu ja Mauni, on raukkiksia jätkät. Mä lähden kotiin. Se oli yksi vuosi tässä
talven aikaa, eikä 7. päivä ole talvella ollut siellä, mitä tarkemmin sattunut sille, että se on talvella, jos se luntakoon päässyt, ei se ole. No ei, isältäkin olisi päässyt tuota residentin se ei kutsuttu, mutta ei kutsuttu säästöä. Se olisi kyllä muuta. Se oli sitten työpaapporukalla isältä, sinne itse pieni juhulat siellä, niin isältä lähdi mopolla siinä loppupensa säästöä. Puvun takki päällä, se olisi silipässä mopolla, kun se teille sitä pakkasta säästöä. Ei, siinä pitää, että lompakko oli jäänyt sitten työpaalissa, että pukukoppi. Näin se on, hyvä itsepäivä kaikille säästöä. Let's go! Atomic batteries to power. Minkä aika menee jo kotiin? No kyllä kai pitäisi. Pääsit sieltä lattialta ylös. Pitääkö Eeman pikkusen kulmat auki? No, käyt hakkeen kukkia tai jotakin, kyllä ne akat jättää. Ei joo, tosiaan ruusia vois kerran ostaa jostakin. Eikö siellä korjaussarjaa jäänyt ollenkaan? No ei, täällä on siis vetty niin kaikki naamaa, että täällä on juotu batteristakin. No miten siellä, mutta sitten tähän paljonko sitten on jo aika, eikö sillä siivojakaan käynyt? No ei, mä oon juonut lämpöbatteristakin vettä, mitään muuta keksi kauin. Suu rapisi kuin kaskenpolttaja hattu, saada kun herät. Täällä on siis hirviä. Vitsi, äsken vidi, kun siinä oli taskupeilikin tuota, niin katoin peilin, niin aivan kauhia pussit silmiä alla. Voi juko, miten mä kehtaan, mähän pressa ja kaikki. No eikö, no kylläkään se Eeva ymmärtää. Kyllä siis, ei se paha motko ole kyllä, että se ei motkota kyllä helposta, mutta kyllä mua silti vähän tiedäkö jyrppii ja vähän morkkiski. Vaikka en oikeastaan mitään sillä ole sekoillut kenenkään kanssa, mutta on se hyvä, että käynyt ketään. Niin. Tanssittelee liikaa. No se on hyvä, mutta että ei se mitään. No, se on varmaan Virtasen se sanka, että sen voisi velttoa kun näet, niin mutta. Joo, tää sille seuraavassa. Ala ryhistäytymään, koita päästä lattialta ylös ja kotiin. Joo, kyllä tässä nyt täytyy. Sulla nakkaa vielä avioeron päälle, jos sä kotiamme ei ole. No se on, sehän sä olisit niin pelottaa. Eikö tommoista asioista just tulleekin sen morkkisu? Aivan siis käsittämätön. Mulla äänikin ihan tämmönen, kun mä oon laulanut ja messunut täällä ja voi älytön paikka. Minkälaisessa kunnossa se sali on? No arvaa, täällä on pikkusen kuule villakuoret juoksee lattialla ja oksennuksia siellä täällä. Makkaranpätkiä, kummat ettei Vennamo osannut mitenkään syntyä kaikki. No mutta kuule, niin. Mä soitan, kun mä oon ryhistäytynyt. Soitteleko pääsit kotiin ja sanoo Eevalle terveisiä. Käy jonkun kukkakaupan kautta, niin se ei niin mötkötä. Ne on tehoa nuo ruusut tai semmoset yleensä aikaa. Joo, mulla loppuu kännyköstä just virta, niin palataan. Palataan, koita selvitä. Selvä, moi. Välkkäämistä eikä dusaamista noin kesällä, että mehän ollaan vähän niin kuin olemattomissa piilossa. Tolumiukko on aika harvinainen ammattiryhmä. Kuinka paljon teitä Suomessa on ammattitaitoisia lumiukkoja? No viimeisten laskelmien mukaan meitä on 200 000 ammattitaitoista porkkana neesua jököttämässä erilaisten pihoilla. Kuinka sitten, miten sä suosittelisit tämän päivän nuorisolle, joka on, pääsee peruskoulusta ja alkaa kouluttamaan itsensä johonkin ammattiin, niin voisitko suositella esimerkiksi lumiukoammattia kellekään? No juu, kyllä tämä hirmu haastava ammatti on, että sä joudut niinku seisomaan paikalla hirmun pitkään ja olemaan ja katselemaan niitä tenavia, jotka sulle asentelee lusinoita paidan napeiksi ja katkarapuja sinne tänne ja tekee susta hassun näköisen, laittaa vaari vanhan lakiin sulle päähän ja ponkkanasta nenän ja tolleen. Kyllä tämä haastavaa, että sitten vaan toivottavasti meidän ammattikuntamme karjottuu. Kuinka monen vuoden opiskelun tuloksena saa sitten ammattitaitoisen lumiukon paperit? No noin 4 vuodessa sen saa, että jos on riittävästi, että et sä et rupee kypsymään, eikä sä et saa päästä itseään valumaan. Mitä tuohon koulutukseen kuuluu? Minkälainen koulu se on? No sun pitää oppia kieriskelemään pallon muotoisena ympäriinsä ensin ja sit kasata niinku hirmu hyvin itsessä, että tärkeintä on nyt kuitenkin se, että sä pysyt kasassa ja jaksat jököttää. Tuo jököttäminen on varmaan aika raskasta. Miten siinä saa ajan kulumaan, koska tuohon itse duunia ei kuulu muuta kuin tuo seisoskelu? No mehän nyt periaatteessa vaan seisoskella ja katsella ja hirveän paljon tehdään sitä kuuntelevaa työtä siinä, että se on niinku se tärkein osa. Mutta kyllä mä luulen, että yöaikaan varsinkin talvella niin monesti on tämmöisiä kuvitusmaailmallisia lentokokemuksia. Kuinka paljon työttömyys koskettaa teidän ammattiryhmänne tänä ankeana aikana? Ei juuri ollenkaan, että se on kyllä, että kyllä aina jotain on kuitenkin ja ilman paljonhan meitä kyllä kaadetaankin, ettei sen puoleen. Onhan näitä tämmöisiä
ilmileukaisia naapurin poikia, jotka mielellään käy meitä sänkemässä. Meillä on nyt sitten lumiukkojen liitto puuttunut tähän asiaan, että meitä ei saisi niinku vetää tulipiin ihan miten sattuu. Ja meitä ei saa myöskään solvata julkisuudessa, että se on. Mä oon haastanut oikeuteen kaikki nää tämmöset solvaajat. Miten Suomessa, kun työllisyystilanne on tämä, mutta ollaan menty tähän EU-hun mukaan, niin onko koskaan ollut missään vaiheessa esimerkiksi sinulla kiinnostusta lähteä ulkomaille töihin? No en mä mielellään mihinkään lämpimiin maihin kyllä lähti. Se on niin perhanan hikoiluttavaa touhua. Ja mä luulen, että mä en pystyisi kasaamaan itseäni missään Espanjassa. Että kyllä tää Suomen olosuhteet on ihan, ehkä ihan teille parhaimmat meille. Vaaditaanko lumiukolta tänä päivänä suurta kielitaitoa? No ei periaatteessa. Mehän ei olla sillä lailla kansainvälistynyt ryhmä. Että mehän ollaan ihan vaan niin kuin Suomen tämmönen perinteikäs suomalainen ryhmittymä. Ulkomaille lähtö ei tällä hetkellä ainakaan vielä kiinnosta. No ei, eikä varmaan tulevaisuudessakaan. Siitä on liittokin jo puhunut. Minkä ikäisiä lumiukkoja Suomessa löytyy? Missä tulee vastaan sitten tämä eläkeika? Kuinka vanhaksi tätä jaksaa tätä työtä tehdä? Kyllä, tätä voi tehdä ihan iästä riippumatta, ihan miten itse haluaa. Että jokainen pystyy päättämään sen, että kuinka vanhaksi sitä niin kuin jaksaa lumiukkona olla. Se on ihan vapaamuotoinen asia. Kiitoksia sinulle lumiukko ja minä toivotan sinulle erittäin hyvää jatkoa ja pitkä. Paritsi, että on saunan lämpöinen. Mennäänkö me kahdestaan saunaan? Radiotalon valmistaminen on edennyt jo aika pitkälle ja täällä ollaan remonttiesakassa täydessä työn touhussa. Ja nyt meillä on tarkoitus sitten asentaa joulukuusi tänne nurkkaan. Kyllä. Suomalaiset tekee virheitä hyvin monissakin asioissa ja... Niin tekee! Aivan. Ja hyvin paljon suomalaiset tekee virheitä joulukuusen asentamisessa. Esa, voiko kertoa, mitä on ne tyypilliset virheet, mitä tehdään, kun aletaan asentamaan joulukuusta sisällä? Ensimmäinen tyypillinen virhehän tulee jo siinä, kun me rehelliset suomalaiset ei osata käyttää korjaussarjaa riittävän aikaisessa vaiheessa. Jaha. Nyt tämä korjaussarja, mikä meillä on täällä pöydällä, tämä on haettu Alkosta. Tällä, kun aletaan työstämään joulukuusta suoraan, täytyy ottaa huomioon tiettyjä seikkoja. Niin ensinnäkin sellainen seikka, minä olen niin hyvän näköinen, mulla on kännykkä. Ottaa. Se pitää olla reilusti, jos sulla on, sanotaan, 3 metriä korkea huone. Ota 4,6 metriä. Mutta eihän sitä silloin saa mahutettua siihen kämppään. Saa sen, se pitää vaan koolata sopivan korkuseksi. Jaha. Tärkeintä on se, että sulle jää siitä havuja, jonka voit pistää muijan lakana alle, niin poikalapsi tulee. Jaha. No, mulle voi soittaa näissä lapsentekoasioissa, niin mulla on kännykkä. No nyt me ollaan kuitenkin valittu, tässä on tämmönen 4-metrinen kuusi ja me aletaan laittaa sitä. Tässä on hyvin erikoinen tämä kuusen jalka. Joo. Näitä kuusen jalkojakin on hyvin erilaisia. Minkälaiset valintakriteerit näissä kuusen jaloissa sitten? Tämä on Veltto Virtasen koti. Mehän laitetaan tänne kaikennäköisiä silmälasin sankoja koristeiksi. Vanahoja kiljupänistereitä roikkumaan sinne tänne. Ja tähän saa vaikka mitä, jos haluaa. Sylitolisuklaalevyjä sinne tänne. Se on nyt kätevästi ruuvattu tuosta sivustakin ja se on aika suora. Millä sä katsot, että se tulee suoraan varmasti? Minä oon vatupassia käyttänyt aikoinaan. Mutta en minä enää, minä käytän kriitikoita. Jukka Kajava tulee joku päivä ja katsoo, onko se suorassa vaiko ei. Jos ei ole, se kirjoittaa lehtiin sitä ilikeitä juttuja. Ja jokainen saa sitten oman makunsa mukaan koristella tuo kuusen niin kuin haluaa, mutta Esa, yksi asia meitä on jäänyt, me ollaan nyt tuo kuusi pantu tuohon pystyyn ja tuo 4 metriä korkea, tosiaan se on vähän taippunut tuolta ylä. Minä lyhennän sen alareunasta ja minä koolaan sen vielä 2-3 kertaa. Niin, sitä minä en epäile yhtään, mutta meillä on jäänyt tuo joulutähti hyvin perinteinen laittamatonnekaan. Miten me nyt saadaan se tuonne? Joulun tähti on ehdoton, niin kuin Juisekin laulu aikoinaan. Ei sen voi laittaa hätätilanteessa myös kuusen alareuna. Tämä joulutähti. Niin, se voi olla siellä tyvipäässäkin. Joo. Elikkä tämmöstä joulukuusen asentamista tämä oli. Onko sulla Esa vielä jotain lisää? Joo, minä nyt vaan kaikille sitten toivottaisin lämmintä ja rehellistä suomalaista joulua. Me voidaan nyt mennä varmasti Radio TV-talopiikkiin ottamaan pienet joululökit. Ja sen jälkeen minun kanssa voi mennä saunaan, minulla on isot lihakset ja hyvännäköinen jätkä. Ja kännykkä toimii tytöt saunassakin. Että terve!
Halo, Suomen patenttitoimisto. No niin on taas, kynttilät täynnä puuraa. Jaha, tollo kun sä soittaa. Joo. No, mitäs miehellä mielessä? Ohrakynttilät jouluksi. Sopii kyllä mainiosti pikkujoulun viettäjillekin. Ohrakynttilät? Niin. No kerro nyt pikkusen tarkemmin. Ja mä syntyin ihan vahingossa mulla itselläni kotona, kun minä ohrapuuroa tein. No nyt otti ohraleipä. Niin, ja tiedätkö miten kävi? No. Liesi tuuletti meni päällä. Oli tyttöystävän lankoja. Jos tähän on kutonut mulle villasukan korvikkeita, niin eiköhän yksi lanka sujahtanut keskelle kattilaa ja puuro jähmettyi siihen ja nyt on kynttilä keksitty. Aha. Ha. Meidän no. Ilma loppuun, kun sain tuon sanottu. No niin, pannaan tuohon hyllylle. Hyllylle päällimmäiseksi tuo kuulostaa. Onko se pää, eikö aika jees? Joo. Joo, kuule. No niin. Toinen asia. Just. Radikaalia muutosta vaativille ihmisille taaksepäin poljettava eteenpäin kuitenkin kulkeva polkupyörälaitos. Oho, voisinko saada uudestaan tuo, en kerännyt kirjata tähän. No en minä osaa sitä enää sanoa niin hyvin kuin äsken. Jaha, no radikaalia muutosta vaativille ihmisille eteenpäin taaksepäin poljettava polkupyörä kuitenkin eteenpäin kulkeva. Häh? Mitä sanot? Kyllä se hyllyä pukka. Oliko vielä? Pakaste kahvia. Jaha. Sinä äläpä tuu sinustakin pikkusen komia, kun sanotaan, että kylmä kahvikaa yhdistää. Niin. Vaatteko pakka? Ite meet pakasteeseen tunniksi. Niin. Sitten elät kahville. Pidät kahvipaussin siellä, etkä avaakaan sitä ovia. Niin. Niin hölökynkönä kuin juustoa irtoaa sun seinämistä. Näin ollen sinä olet hyvin karaistunut ja tulet sitä uutena miehenä takaisin. Pakastelkaa ihmiset joskus toisianne. Äläkä aina vaan rakastelko. Niin, niin. Joo. Mm. Kyllä se tietenkin oli tuokin. Vieläkö löytyy? Mikroaalto uunissa sulatettava joulutonttu. No, tuo meni höpöksi. Lumipallojen säilytysteline. Jaha. Niillä on makia moksia naapuria jää ottaa. Se on kollaamassa mukaan pihaa päissään. Ne on muuten normaalia kovempia palle, niillä sattuu mukavasti. Käy kipiä, jos osuu otsaan. No mutta tuskin tuo nyt kannattaa kellekään kipua aiheuttaa. Ei, mutta arvapa, eipä pikkusen pikkupojat ostais niitä, no hei. joo, pannaan tuohon hyllylle muiden viereen. Vieläkö tuolta löytyy? Annapa tulla vielä nyt kaikki löytyy, vaan. Vielä kaiken näköistä. Mistä aiheesta saisi tulla keksintöä? Nyt mä oon niin sillä tuolla, että mä voisin tehdä mistä vaan. No kyllä, kai mulle kelpaa kaikki. Sehän nyt lähinnä sinun tehtävä sitten. Ei, mutta sano joku aihe, niin minä kyllä. Mä paan tulemaan. Jaha. No, auto... Moottorilla pöylyvä tuulimylly. Ei tarvitse olla tuulikaan. Ajattelen nyt vähän jo. Jaha. Ajattelen jo itsekin vähän asiaa. Niin, siis tämmöistä energiakeksintöä. Vanha Jaavan kone minä laitoin itse ja kyllä rupesi pötpöttämään ja pyörimään. No, mutta eihän se sitten enää ole mikään tuulimaa. No, eihän se olekaan, mutta saman näköinen ja pyörii aina. Kuvaan niin. Bensaamalta tosta. Niin, tällä saisi nämä vihreät sitten vähän niinku... Näin EU-aikana, kun enää tuulekkaa, saatana. Niin. Joo, pannaan tuohon. Niin. Mutta tota, eihän tässä nyt ongelmat ratkia tämmöisellä hommalla, että... Ei ratkiakka. Mulla on sinne veitti erikseen, millä ratkotaan ongelmia. Ongelmanratkontaveitsi? Ongelmanratkontaveitsi. Jaha, minkälainen se on? Se on vähän kuin vaannollinen liikelahja ihmiseltä toiselle. Jaha. Jos semmonen ihminen, jolla on paljon ongelmia, voi veitsellä ratkoa, niin ruks raks kuuluu vaan päiväkaudet toistaan päästään paremmin kulahtelevi sullekin. Niin. Ja ehkä minä usko, että sinä oot sen vähäpätöisempi käyttäjä olisit. Saanko lähettää sulle sen muuten vaan noin vanhan tuttavuuden perusteella? No vaan. Eikö me olla jo ystäviä? Anna pusu. No niin, ja naurun tynkää sulta irtoa. Niin. No. Minä lähden pikkujouluun. Jaha. Mulla on automaattinen pikkujoulu vastaaja. Tuut! Tuut! Herttimielisentä. Tuut! Let's go! Atomic batteries to power. Let's go! Welcome to the Washington Bar! Swing with me. Halo, Washington Park Kaltsu. No joo, piti ollakin. Uuni, nyt on jännä päivä. No terve, Maunis. Morjensta, uuni. Kauheeta. No? No mua vähän pölöttää. Mitä, onko sattunut taas? Ei, mitä on sattunut, mutta kun joulupude tulee kohta. Joulupude? Joo. Joulupukki? Kyllä. Ja sulla alkaa olla niinku hermopaineita vähän. Kyllä, vähän alkaa suorituspaineita. No. No mua jännittää aivan kauheesti.
No eikä sitä nyt aikainen mies enää jännitä joulupukilta. Kyllä sitä kuulee ihminen, on kahdesti lapsi. Ei sinä mitään. Alussa ja lopussa. Alussa ja lopussa. Joo. Aivan kauheeta. No, eihän tässä enää kauan, kun loppuu se jännitys. Pukkihan no, tulee ei ihan tarvi, mutta kato, siinä aamusella, kun me ei saanut oikein nukuttua. Aamuista heräsin, niin kelluutteen kieltä, kun mä keittiössä konkoilin aivan huisia turhanpäitä, niin kelluutteen, että no menin vaikka viemään likuämpäri. Niin. Mä lähdin nurkan takaa taa likuämpäri, niin tiedätkö mitä mä näin? No. Punaisia tontun jälkeen. Punaisia tontun jälkeen? No niillähän jää punaiset jälkeen, kun on punaiset tossut ja kaikki. Vehkeet ja pelit. No miten ne jälkeen voi olla punaisia? No niin, oli vaan jäänyt siihen hankeen. Että sä nyt taas on, onko vieläkin vähän rapunallista itsenäisyyttä? Ei oo, kyllä se on hitti jo. Mä lihaliemenä paransin. No hyvä. Teillä on viimun ämpärisen lihaliemenä, niin kyllä nää rapulit lähtee. Vain näit tontun jälkeen? Aivan kauheasti. No mistä sä tiedät, että ne oli tontun jälkeen? No tunnistaa, se sitä jalan muodosta. Minkä? Ne aika pikkusia vielä ovat niin jälkeen, kun ne on. Tontullahan on pieni jalaka. Jaa. No varmaan Japanista alun perin tai Kiinasta ne tontut. On niin pienet jalat. Niin. Kauheita on niin kiertänyt kuule meidän taloa ympäri ja jättänyt jälkiä ja kirjoittanut hankkiin viestejä, että täällä asuu Mauni. No miten, tota, miten teillä yleensä niin kuin jouluna, tuleeko se savupiipusta vai ovesta vai mistä se pukki tulee? Ovesta, ovesta. Eihän meillä savupiipusta mahukkaan. No ketä teet, onko teillä jouluna assia kaikki yleensä? Kyllä, joo, ja istutaan kuuseen ympärillä ja oletaan joka päivä jäykkään, milloin se pukkilla saattaa kehiä. No mitä sä oot toivonut? Eikä. Tai mitä sä ootat pukilla? Joo. Intiaani Pocahontasta ja... No eikö sulla näitä intiaanipähineitäkin on kohta komerot täynnä jo? On, niitä, mutta aina pitää vaan lisää saada. Mitä sä puhuit silloin vähän kanssa sitä Skalestrix-radaa, mikä se oli, autorata? Joo, se mun autorati pitäis saada ja... Olis kiva, että tulis tuo Ylös ja Matti selostaa. Masan kanssa pääsis ajelemaan. Joo, se tulis meille kontalle ja lattialle samana, kun Tellu ja minä ajattaisikin liipuun. No olis oikein sukkelaa ja... Sitten sukkelaa tämä on tuo, oot mä haisin lista. Joko te ootte joulusiivouksen tehnyt? On, joo, Tillu on tehnyt. Täällä mulla onkin kaikki uudet. Niin. Auton rati, uusi tiipi. Mikä pari, auton rati? Niin, rata, mikä se on. Niin just. Akula toimiva hammasharja. Muumi aluvaatteet. Kotikaljaa. Alkoholitonta. Sukat, anopin kutomat. Mieluummin. Tää käy Tellukin luissa. Sitten, ota nyt. Välihousut. Ja rauja tikkukaramelleja. Niin. Videopelejä. Pocahontas kasetti. Ja joku mukava vene tai semmonen. Ja pattureita pelaa. Sitten tota joku kiva seurapeli. Mikä? Tuttu juttu peli tai tämmönen. Niin, niin. No, me ei ole vielä päästy siihen hoimaan sen lukaan. Me oltiin kotona reenata sitä pelillä. No, mä oon kuullut, joo, joo. Niin. Missejä, arpakuutioita, flipperi ja Sepi Kumpulaisen levy nimmarilla. No ei sulla hirveesti ollut toivomuksia. Ei, se on vielä kaikki. Mä oon vain lukkeleen. On vieläkin. On täällä. Ei oo vaikka mitään. Sitten toisenlaista suklaata. Semmosta, mistä riittää kavereillekin. Joo. Luistimet, jääpallimailla. Ja sitten on jääkiekko. Polovisuojat. Munasuojat. Kypäri. Karttingautorataa. Ja helikopteri. No ei kai pukkinata kaikkia voittaa. Voi se. No isot vehkeet, niin kuin reet ja kaikki. Uusi auto. Talvirenkaat. Liituri. Parempi. Sehän vois mököttää useampia aipoja. Sinne uudet videot. DVD. Joo, elää jatkaa ennen. Tää on vaikka sillä... mitään mukavaa. Miten sulla muumi yöpuku? Eikö se viime jouluna sä ainakin muistaakseni toivot Batman-pukua? Joo, se, eikö Batman ole enää in? Ei on se, mutta kun mulla se puku on vielä niin vähän käytetty, on ihan hyvä. Sillä ei ole monta yötä vielä nukua. No mutta eikö muumit ole vähän nynnyjä? Vertaan niinku Batman. No, ei joo, ne on oikeastaan aika sukkelia. No jos muumi ja Batmanin tappelisi, kumpi voittaisi? No kyllä Batmanin voittaisi varmaan. Miten niin? No totta kai onhan sun sukkelampi. Ja sehän pyöriä kylmää. Sulla ne vaihtelee noin. Mitä sä oot toivonut pukilta? No en kai mä oot toivonut mitään, jos jotakin suklaarasian sais. No hyvä, siinä on jo paljon. No aika vähän sä oot toivonut. No ei, se saa sitä meikäläinen toivonut. No mua jännitä, mä maha ihan sekaan, mä puhun ihan höpöjä. No mutta ei sun tarvi enää kauan jännitä. No ei tarvi, kyllä kohta se tulee. Mulla on muuten asiakkaita, mä joudun hirveesti lätisen, no, mutta soittele joulun jälkeen mitä sä noista sait. Mä uskon, että sä nyt ihan kaikkia kuitenkaan. Varmasti sä oot kuulla mitä mä oon saanut. Tellulle terveisiä. Joo, oot muuten ostanut Tellulle mitään? Oon. Onko se salaisuus? No ei voi mä sulle kertoa. No. Mä ostin sen kaulakorun, missä lukee Batman.
No, niin. Onko no. Assille mitään? No en mä ole vielä kehittänyt jotakin puuteria, että mitäs ostaa. Ai jaa. Joo. No niin. Semmistä palataan. Palataan. Heikun, heikun. Paljon jouluun jäämään. Arvoisa yleisö, minä näin nykyisenä postin päämiehenä ja entisenä liikenneministerinä halusin laulaa teille joululaulun tähän näin, kun minut tähän nyt on asennettu tähän mikrofonin eteen, niin enpä pannut kaksin käsin hanttiinkaan ja tota tosiaan niin tuota. Lumi on jo peittänyt helmat ruostehesta. Auton hinta laskenut alle puolehensa. Varpunen onneton joutais kai jo huoltohon. Pensan pinta laskenut kohokammiossa. Keu, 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 keu. Auton etupenkille istui vajakieli keskellä, revi karstat multa. Muista on öljytön, kelpaa ei lyijytön. Ajakieli keskellä, revi karstat multa. Keu, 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 keu. Enpä lähde käyntiin näissä pakkasissa. Kilometrejä liikakin mulla on mittarissa. Ryypyn jos kataisit suoraan mun kasariin. Sitä käytäis saatana vaikka kaupungissa. Ryypyn jos kataisit suoraan mun kasariin. Sitä käytäis saatana vaikka kaupungissa. Ja tän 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 tänne keu. Tervetuloa TV-Shopin palvelujen pariin. TV-Shop on auki ympäri vuorokauden, sen jokaisena tuntina ja jokaisena päivänä, aivan kuten sinäkin. Kätevää eikö totta? Onko talvinen pihapiirisi huonossa kunnossa? Häh? Vanhan autotallin edessä on lunta reilusti munia myöten. Niinpä niin. Ei hätää. Tilaa kätevä, lihasenergialla toimiva lumensiirtolaite. Sarvi Snowing Helper. Tämän mainion keksinnön avulla voit päästää lumimyrskyn jälkeen todella pitkiä selkäkeikkanauruja. Työnnät vain laitetta kinokseen ja hetken päästä pihasi on puhtaana lumesta ja ladakin on helppo peruuttaa pois tallista. Eikä siinä vielä kaikki. Tämä laite parantaa myös sinun ruumiillista hyvinvointiasi. Tilaa nyt kätevä lihasenergialla toimiva lumensiirtolaite. Sarvi Snowing Helper. Se on apua lumensiirtoon. Pitääkö uudella Volvolla ajava insinöörinaapurisi sinua tyhmänä ja huonosti koulutettuna? Hymyileekö naapurin rouva ivallisesti, kun palaat neljän jälkeen töistä, kasvot ja kädet noessa rankan työpäivän jälkeen? Ei hätää. TV-Shop auttaa sinua tässäkin ongelmassa. Tilaa aidon näköinen lukion päästötodistus. Better human than you. Sen avulla keräät hetkessä arvostusta ja hyväksyntää, ja enää sinun ei tarvitse hävetä itseäsi. Eikä siinä vielä kaikki. Nopean tilaajan etuna saat aidon valkolakin, jolla voit koristaa yläkertaasi jo vaikkapa ensi vappuna. Käytä älliä ja tilaa heti. Aidon näköinen lukion päästötodistus. Better human than you. Pelkätkö, että lapsesi eivät kehity sinun mukana? Että heistä tulee samanlaisia kuin sinusta?
Siihenkin löytyy apu TV-sopista. Tilaa lapsillesi kätevä pallo. Ballroom Blitz. Se on valmistettu mainiosta pyöriästä materiaalista ja fysiikan lakien mukaisesti antamalla tälle laitteelle kivan alkuvauhdin, se jatkaa matkansa omin voimin, kunnes pysähtyy. Pallon pyörimissuunnan ja pyörimisvauhdin lapsi voi helposti säätää ihan itse. Kätevää eikö totta? Eikä siinä vielä kaikki. Nopean tilaajan etuna saat tälle mainiolle laitteelle kätevän ja tyylikkään neliskulmaisen säilytyskotelon. Laitat pallon koteloon ja se lopettaa pyörimisen. Tämän uskomattoman nerokkaan ja kehittävän laitteen saat käsittämättömään hintaan 250 markkaa. Tällä laitteella on myös toimintataku. Mikäli pallo ei jostain syystä pyöri, voit lähettää sen takaisin. Ja jos teet tämän 2 viikon kuluessa, saat rahasi takaisin. Käytä nyt hyväksesi TV-Shopin mainiot palvelut. TV-Shop auttaa sinua joka asiassa. Tervetuloa. Käytiin, siellä on ensimmäinen soittaja linjalla. Haloo, haloo, kuka soittelee ja mistä päin tulee puhelu? Tää. Haloo, haloo, olette suorassa lähetyksessä. Tämä on Vosinkon parin luontoilta. Kuka siellä soittelee? Minä. Niin, niin, sinähän siellä soittelet. Haloo, haloo. Mitähän kysymyksenne koskee? Saanko nyt minä puhua? Te olette suorassa lähetyksessä, olkaa hyvä. Missä? Lähetyksessä olette tällä hetkellä suorassa. Minäkö? Te? En minä. Ai niin joo. Meillä on... Kuuluuko se? Meillä on pihalla En minä tiedä mitään. Siinä on kuitenkin niitä on paljon. Jaha. Tää vaimo sanoo, että oli niin. Syksyn mennä sieneen. Nythän on lunta, niin ettei sinne enää sieniä enää, mutta niin. Siinä on... Koivupuitten vieressä on... Paljon on pihalla nyt jotakin. En minä tiedä mitään. Mutta niitä on 4. Sitten on saarnipuitten välissä tikkahakannut tikkalikkaa. En minä tiedä. Jaha. Ja jotakin tuommoista se käski kysyä. Onko se sitten, milloin ne poikine? Miksi ne on kaikki saunan taakse just pessiitynyt? Nyt oli aika vaikea kysymys, että tuosta nyt heti saanut kiinni, mutta voitteko... Halo? Niin, minä. Ei, kun se vaan multa käskettiin, tai sulta käskettiin vaimon kysyä, että miten poikki. Saarnipuu, siinä on koivu heti. Kuulostaa vähän, että soittaja on siellä nauttinut muutakin kuin kansalaisluottamusta, mutta voitteko vielä esittää tuon kysymyksen vähän selvemmin? Kyllä, eilen pikku jo. Mä oon väsyttää, niin se käski vaan kysyä, että joo. Sä tunnet sen kaveri siitä. Kiitoksia. Onko teillä niin. Kiitoksia soitosta tähän väliin. Vielä, älä lähde pois. Yksi asia vielä. Siinä kuusi on tullut saunan katosta läpi. Se on menty paneelit. Kiitoksia teille. Saunalautet on tehty eri puista. Kiitoksia teille soitosta ja me varmaan jatketaan musiikilla tässä hetken aikaa. Apaksi puista, lauvepuista. Kiitoksia soitosta. Pistätkö sieltä musiikkia tuonne? Otan taas niitä. Musiikkia saa tulee minä. Kiitos. Kiitos teille soitosta. Pane musiikkia. Joo. Joo. Panna musiikkia. Roudari Roope. Mies. Ja arvottomat kansanedustajat. Joskus saa sentään heittäytyä koomiseksi. Ainakin näin joulun. Kun mä nyt peijonamaisen puheen teille pidän aiheesta joululoma, niin painakaa tarkkaan sinne korvien taakse. Nämä sanat, mitkä teille nyt tässä ennen joululomaa ne juuri lausun. Ensinnäkin, kun nyt lähdette joululomalle, muistakaa, että se on joululoma. Eikä suinkaan mikään rilluttelu time. Eikä muutenkaan mikään pidennetty viikonloppu vapaa, vaan se on joululoma. Haluan lausua muutaman lämpimän sanan jouluksi teille, kansanedustajat. Sauna, kiuas, klöki, termospullo, kynttilä, takka, uuni, hella, hormi, makuupussi. Kun pidätte nämä asiat mielessänne,
voitte lämpimästi joulun ottaa vastaan. Uskon, että joulustanne tulee täydellinen, kunhan muistatte seuraavat asiat. Kinkku, rosolli, pakkopulla, maksaloota, loota, porkkanaloota, imenetty perunalaatikko ja muija. Kansalaiset meidät pörjäre, nyt on niiden lykkärien jyylenne after evenen London, niin måste yrsikti seera po knesta saakken som meidän heitteri lyydellä vedellä. Varmt också det här i eller vi heller är det som knesta på saakken. Kynttelen en kiuaksen till pastu och från en klöken. Tack. Pakina. Se oli tuossa joulukuun alkupäivillä lehdestä luettiin isäntä kanssa yhteen ääneen sanoa, joulukinkut on pikkusen halapoja tänä vuonna. Ei ole paha, sanoisi 10 kiloa. Minä lähdin sitten kauppaan, isäntä passitti minun kauppaan, että kassin matkaan, että me hakee kinkku, sanoisi. Ei siinä pitää, meikäläinen marssi markettiin säännössä ja katsoi niitä kikkuja sinne. 10 kiloa tosi on, se on. Niin minä sitten ajattelin, että kun ei mulla ole kovitoinen raha, että mitä sillä saa. Niin se setä sanoi, että sinne sulle luunpätkä saat irti kikkusta. Sen saat vitoslaista. Se oli se kassa nyt hyvän näköinen kinkku. Niin kysyi, että paljonko sä maksin sen löypun korville saat. Mä sanoin sitä hyvää joulua ja onnitte uutta vuotta. Ja ihmisen oma kuva väärennettynä ohjelmassa, niin minulla on mielenkiintoinen vieras. Ja kukapa muukaan tämä vieras voisi näin joulun alla olla kuin itse joulupukki. Tervetuloa. Terve. Oli hienoa, että sain sinut tähän lähetykseen. Tämä oli kunnia-asia. Oli suuri kunnia, että sain sinut tähän lähetykseen näiltä kiireiltä. Ymmärrän, että sinulla on varmasti kiireistä aikaa nyt juuri joulun alla. Joulupukin työ on varmasti aika rankkaa juuri tähän aikaan vuodesta. On hyviä hommia. Käy kaikkien lasten kotona samana päivänä. Ja on hyviä runtisia. Mä oon kierrettänyt. Miten tuota tilanne sillä lailla, kun ajattelee, että Suomessakin näitä joulupukkia, jotka eivät ole aitoja, niitä on hyvin paljon. Muun muassa urheiluseuroista löytyy joulupukkia, jotka myyvät itseään hyvinkin halvalla, jopa 50 markan kilohintaan. Haittaako se vai onko sitä hyötyä? Mitä haittaa sä? Hyvä asia, että ei leppaa, kato, ei tarvitse mun oikein. Aivan kaikkia kämpiä, vielä dressaava homma. Miten joulupukki tällaisena aikana, nyt kun ollaan, eletään kohta vuotta 2000, siihen ei ole enää kauan, niin vieläkö sinä liiku porolla? Porolla. Ei ole korona, mutta porolla. Et ole. Niin. Ei ole korolla, pitää purra. Joo. Eikö joulupukki luota nykyään tekniikkaa vai onko? Poro se olla pitää. Originelli leuvo. Joo. Vieläkö? Mahtavaa. Joutuisit kuule lähes rundille mukaan. Näet mitä se homma on. Miten vieläkö te asutte Korvatunturilla vai? Asut. On kuullut sellaisiakin puheita, että teillä olisi Espoossa yksi. On mun sitä kämppä. Lämmin tuo päällä, kun ei just jouluasemalla. Mennään sinne joskus nukkumalle vaan vähän aikaa, että jatketaan runnia. Poikien kanssa jatketaan runnia. Sitten kiertää nelinkin kämpät silmät, kun kuluvallilla ja kallioja. Töölle pyöräilettävyyden. Sitten lähdetään Tampereen. Sitten kierretään siitä meidän Kuopio, Iisalami, Joensuu, Jyväskylä, Oulu ja Rovaniemi ja mitä helvettiä. Joo. Kiitoksia joulupukki, että tuli käymään. En halua häiritä enempää. No arvaappa itse, onko se pikkusen raakaa hommaa pyörit tommonen runni kerran voidaan läpi. Yrittää rentoutua. Mäkin aloin viime Tapanin päivästä rentoutua ja vieläkin on vähän niinku fiilis päälle. Kiitoksia joulupukki tästä ja toivotan. Yleensä se hyvä joulu tulee, ei oo mitään. Ei oo mitään. Hyvä joulu tulee.
Kaikille hyvää joo. Kiitos. Haloo, Suomen patenttitoimisto. Yskän kohta, mulla iski pää. Täällä on Tollopo sieltä ja hyvää joulua sulle sinne patenttitoimisto. No sitä samaa tuolla sullekin. Oletko tehnyt jo listan? Minkä lista? Toivelahjalista, lahjalista, toivelista. Joo. Mulla olisi valmiita joululahja toivelistoja. Aha. Saako niille patentti? Siinä on eri ikäryhmäisille ihmisille. Ai, että se on niinku iättäjä? Joo, iättäjä sukupuolittain valittuja lahjaidea. No voiko sieltä vähän niinku esimerkkiä antaa? Joo. Minkä tyylistä? No, minkä ikäinen mies sinä oot? Minä oon ihan sopiva ikäinen. Sopiva ikäinen. Joo. Jaha, Kalle Päätalo, partakoneen sukat on heti tuossa, no Ramilla. Ramilla olisi heti. Jaha, eli tämmösiä hyvin tyypillisiä. Hyvin tyypillisiä. Kiikkustuoli, ilman puntari. Ja eikö nää oli 50-vuotisella hai? Et sinä vielä niin vanha ole. Joo. Kuule, joululahjaideota muitakin. Noni. Vauvakuumen mittari. Mikä se semmonen? Se on semmonen, mikä kuule naisille on vaan tarkoitettu. Jaha. Eikö miehillä sitten voi olla vauva? Ei. Nainen pistää sen suuhun vääksi ja alkaa 10 minuutin päästä katsoa montako astetta se näyttää. Vauva kuumen mittari, aivan ehdota. Tuo kuulostaa nuorille aika mielenkiintoista. Joo, tuo voisi olla tuohon heti päällimmäiseksi. Mut sitten tämä aika paha. Vierassänk. Koti kannettuna. Vierassänk? Niin, sinne voi käydä vierais. Vaikka omaankin muijan kanssa kuitenkin vierassänk, se tuntuu nannemmalta. Se on aina nannempaa. Niin, niin. Joo. Niin, jaha. Miten olisi? Kahvoinen. Se on kahvat ja kaikki on asennettu. Kauhukahvat. Joo. Joo, no kyllä tämä tietenkin tuohon menee muuten. Velipajalla toimiva luimutettava lumikola. Ei tarvitse itse sotkeutua työelämähaasteeseen. Jaha. Elikkä joo, pannaan. Pannaan ylös. Aivan hyvää kuuta. Minä olen käyttänyt sitä kauan aikaa jo itse. Ei ole tarvinnut hikkoilla. Broidille maksaa vaan markoissa. Joo. Siinä on renkaat, sitä voi käyttää kesälläkin. Jaa. Jos sattuu muuta roudattavaa olet. Hiekkakolana vallan mainio ja oiva. Soiva peli se on. Ja kyllä veljesi on työllistetty sen jälkeen. No niin. Se on kätevä laitettua. Pannaan tuohon päällimmäiseksi. Lyijytön kossu haima katalysaattori potilaille. Joo, se ei tukkenut kuule sitä paikat ja kestää vetää. Niille, jotka pitää vain mausta, alkoholiton kossukin on keksitty. Minä olen tehnyt senkin. Joo. Lyijyt on aivan ehdot. Miten se sitten niin käytännössä toimii? No sun leukaperä pienennetään siihen malle, että sä et pysty juomaan kuin sitä pienemmästä suusta vaan. Sinne isompaa pulloa mahu sinne susuun. Ja lyijyt on, niin se on aivan hyvä. Ei tarvitse yskiä, eikä irvistä. Tää olipa pahaa kossu. Joo, joo. Niin. No pannaan tämäkin tuohon, kun nyt... Aivan hyviä, eikö on mulla nämä keksit. Joo, oikein mukavia. Kyllä ne näin jouluna menee. Onko vielä muut? On. No. Joulukuusen yläpäähän asennettava kiiltotähti. Mut sehän nyt on keksitty vissiin 1 000 000 vuotta sitten. Ei ne kiillä 1 000 000 vuotta. Siinä se onkin. Mä minun keksin ne kiiltää yli 1 000 000 vuotta. Minä olen kokenut se itse. No se sitten kestää ainakin isältä pojalle näin. Minä olen 10 niitä testannut. Jaha. Joo, ja ne kaikki on ollut vähän yli 1 000 000 vuotta, kun ne kiiltää. No pannaan sekin tuolla. Sä paitsi ne on ehdottomia joulun tähdet. Niin. Joo. Joulukuusen alle. Tiedätkö mitä sinne päin? Joulukuusen jälkeen. Tää menit halapaa. Kuule, niin. Anopin näköiset villasukat. Anteeksi, nyt en heti ymmärrä. Anopin näköiset villasukat auttaa pysymään kotona. Et ilikkiä, et kehtaa niillä mihinkään lähtee. Se on virkannut oman aaman kuvan siihen. Jaha. Niin, eri väreistä kudokslangoista sitonut sinne. Se muistuttaa sinun, että ainakaan väärille teille lähde koikkilehti. Joo, pannaan sekin tuonne. Niin. Ja nyt jouluna on niin hellällä päällä, että menee kaikki tuonne. Niin... Hyvä! Tämä kuulostaa oikein mukavasti. No, vieläkö? Saanko toivottaa sinulle joulun tynkkeen? No, anna tulla. Mun pitää tehdä katalysaattori vessaan. Hyvää joulua. Jaha. Let's go. Atomic batteries to power. Hello everybody. Let's go. Welcome to the Washington bar. Come swing with me.
Haloo, Washington Park, Altsu. No mä uuni. No terve! Se alkaa vuosi olla lopuilla. No niin, se alkaa pikkuhiljaa vaihtumaan. Toki se uuni. Muistatko mikä vuosi tulee? Ensi vuosi. Aivan oikein, aivan oikein. Kyllä mä muistin jo. Piti vähän aikaa huomata, että kyllä se pieni viive. Kyllä sä oot hyvin perillä näistä päivän polttamista aiheista. Pienellä viiveellä muistin ihan hyvin, että se on ensi vuosi varmaan. Ja nyt on vielä kuluva vuosi ja viime vuonna oli toissa vuosi, oliko? No jotenkin sinne se. Kuule. Joko jännittää uusi vuosi? Jaa, ei mua enää jännitä. Kaikki jännitys menee täällä liiturissa. Jaa. Liiturissa? Joo, mä oon taas liituriarestissa. No mitäs nyt ootte? Mitä arvaat? No susta nyt ei koskaan tiedä. Mä en vielä mitenkään ilikiä ollut, mutta sattui tämmönen pieni mukander. No mitä nyt? No kun tuossa eilen Tellu lähti postiin maksaa mätkyjä. Mikä siinä on aina, että kun sanot, että Tellu lähti käymään jossakin, niin sitten alkaa kuulostaa pahalta loppuun. No mitä sä kerkesit äheltä, että no se on aina, kun mä rupin tämmöisiä harrastustoimintoja kokeilemaan, jotain mukavaa kekkaamaan itseksiä, omia päin. Niin? Niin silloin aina sattuu niitä kormelluksia. No onko se pakko omiin päin touhuta niin paljon? No se on mukavaa, kun ei ole ketään kotona. No niinpä tiedän. Tää on olla vähän niinku, sitä on vähän niinku kettu kanatarhan vartijana. Kuule. No mitä sä oot nyt hämmentänyt? Sattuu semmonen, mä en ymmärrä, miten Tellu niin mukaan tommostakin niin suuttumaan koko. Tellu lähti tosiaan maksamaan tämän mätkyjä, niin mä rupesin sillä aikaa harjoittelemaan tinaan valaamista. Mitä? Pitääkö sitäkin harjoitella? Totta kai, että saa semmoisia kuin haluaa. Aijaa. No mä kävin saunasta oikein kylmää vettä ämpärillisen ja sauna kauhan ja tuli sisälle ja mun oli kaasupullin vehkeen ja mä panin semmoisen, tiedätkö mikä on tämmönen kaasupullo, semmonen kuin keitin semmonen. Niin, joku spring gate, mitä mitään? Spring gate, justiinsa. Semmoisen panin keittiön lattialle, kuule töhätin tulisiä ja panin sen kauhan kuumenemaan siihen ja otin yhden kynttelin jalan ja rupesin sitä snaattelin jotenkin hopiaa. Se meni vähän enempi aikaa, mutta oli kuule mahtavan näköisiä riekaleita. Mä sitten sytytin valot, kuule panin nuotion siihen keittiön lattialle, rupesin kattoo nuotiota vasten seinään varjosta, että mitään tulee. Niin. Siinä näkyy Tellu ja Kaulin kädessä semmonen kuvatrise. Mä aavistin, että jotain pahaa on tulossa ja mä ajattelin, että ei tuo pidä tyvämään hyväksi ja otin uusiksi ja menin kuule keittiön laatikolle ja otin lusikoita, niin perhana nekin oli hoppeilusikoita. Sen oli sellainen hiihtokilpailusta. Meni itse hiihtokilpailupalakinnot sulattamaan? No vahingossa. Mä luulin, että ne on tehty just tinasta, mutta ei ne ollutkaan. Sitten videonauhuri. Mä luulin, ihan sun sinne kannin, jos tinasta tehty. Videonauhuri? Niin, sekin sulatti siinä. No, eikö sä nyt yhtään ajatellut, että videonauhuri alat sulattaa jossakin tinakauhassa? No oli vähän pöydä, kun se oli muovia kyllä. Tosittain muovia. No on se hyvä, ettei talo palannut vai onko sekin palannut? No keittiö palannut. Ei koko talo kuitenkaan. Sitten se meni matkaratio ja sähkömankeli. Ja jäähän sinne vielä meni. Tellun korvakoruja useampia ja kaularenkaita ja nilikkakoruja. Ja sä ihmettelet, että miksi Tellu oli pahalla päällä? Niin. Mitä tuossa olisi suuttumaan, tuonne vähän harjoittelleen. Niin kumma, kun mitään kestä tehdä kotona omiin päin. No on nuo kyllä niin pikkuiset, että nuo tommosista pitäisi tuottaa. No niin, kyllä pitää. No mitä ne tinat näytti? No aina tuli samaa kuvaa vaan. Tellu ja Kaulin käisiä, liituri luki yhdessäkin. No kerkesitkö sä mennä liituriin ennen kuin se tuli kotiin vai tuli kaikki lähti? No se tuli äkki lähtö, siinä ei paljon jalat maata enää viheltänyt, kun mentiin liiteen ja maunia vieti. Niin, loppuvuosi kuulemma pitäisi täällä olla. No eihän se nyt enää hirveen kauan. Se ei enää onneksi ole kauan. Mä pääsin kohta jo siviiliin. No mulla on hyvä keino, miten pääset äkkiämpää siviiliin sinne. No mitä? Ainakin lomille. Mitä? No luppaa sille jotakin oikein nättiä uuden vuoden luppausta. Onko se suunnitellut mitään, että sitä lupataan uutena vuotena aina? Joo, me ajattelin. Kaikkia hulluja, mitä ei toteuteta kuitenkaan. Joo, kyllä. Ihan tosi. Mä oon luvannut jo, tai mielessäni ajatellut, että mä lupaan, että mä ikinä enää mene sulattelee videonauhureita. Ai jaa. Se on semmonen, ja sitten toinen lupaa, että mä en koskaan muuta sampiaan. Se on ihan helppo pitää kyllä. No no, semmoseen. Ja että yksi semmonen, että mä enää hae kioskilta piikkiin pikkukaramelleja. Onko sä hakenut piikkiin karkkia? No, mulla on siellä tuttu kauppias. Paljonko on piikissä? No on siellä jo pari kolme tonnia. Oot sä muutaman tikkukaramelin juuri sinne. Ja purukumit mukaan laskii. Ja no ei se sitten ole paljon. Hyvää uutta vuotta sulle. Kuule. No kuule, niin sitä samaa mauni sulle. Joo, ja anna kuule rakenttien pakko. Onko sä ostanut rakentteja jo? No en mä oo vielä kerennyt, mutta kyllä mä vähän suunnittelin, että mä kävisin jotakin pommeja ostamaan. No, mutta niiden kanssa pitää olla varovainen, että elää sinä mennä mauni ostamaan niitä. No Tellu sanoo, että jos mä oon kiltissä loppuajan siellä ja
lusin loppua sitten mä kakun tässä, niin saattaa olla, että mä pääsin kattoon rakentia. Joo, mutta anna mieluun, jos ostatte yhteisiäkin, niin tellun poksauttaneet. Älä sinä mennä ollenkaan. Kyllä. Tuli tästä poksauttamista mieleen, kun tellun kanssa haettiin kerran ratsia ja poliisi pukas mulle pillin suuta puhalla tuohon pussiin. Niin. Mä puhansin siihen, niin tellun kysyi paljon, että kumpi poista poksauttaa se. Oi vitsi, no ja, niin palataan. Millä te olitte liikkeellä? Mä olin sellainen kuplavolokkari. No ei se mitään, mun pitää jatkaa hommia. Ei muuta kuin hyvää tuet voi. Hyvää tuet voi. Tellulle terveisiä, kun sitten kun pääset sieltä lusimasta. Minä kerro varovasti. No niin. Heippa. Näissäkin juhli. Kyllä ne skinnarit siitä rauhoittuu sitten, mutta olkaa tarkkana, kun ne rupeaa ne munapäät kuoriutuu, niin, niin kannattaa tuhota ne poikasi. Sitten ne vasta tipuisia tulee sitten niitä satoja lisää. Mitä sitten, millä sitten olettaan saat? No kyllä sitten ollaan hukassa. Voi helkutas, helkutas keidaa kuule. Niin. Voi että helkutas keidaa. Mutta koittakaa nyt selvitä jotenkin ja... Oha, minä selvinähän, minä ottanut kuule vuosi 71 otin viimeksi pikkujoulussa, se oli vielä työelämässä. Jaa. Mukaan. Silloin minä olen ottanut viimeksi. Siis minun pitikin syökkiä, että... Milloin se kakkaa kovenee? Mä oon sit asti ollut kuule luikurin lutaa tuolla vessassa. Nyt on 95 loppumaisilla, niin vielä on luikurin lutaa kuule ja rapula päälle. 71 tosiaan pikkujoulussa ite näyttelin pukkia ja juottivat kossua mun ämpärit tuolla kuule. Sitä on pitikin sitten kestääkö ämpäri kossua, että miten se pohja sinne, onko se tota peltipohjainen parempi kuin tuollainen muoviämpäri 10 vuotta sitten. Kun mä 71 se työelämä, kun no, ne oli työjohtajana, niin ensimmäinen saa puusepana aloin sitä hommaa. Mä ensimmäinen, mä olin kyllä 3 vuotta sitä ennen, mä olin reilu, se kun ammattikossa suoraan pääsin ihan hiekaan, ammattikossa opettu puusepana. Vaagerholmin pentin horoskooppikerho on tuu tänään. Meinasinpäs lasauttaa Mokanderin. Kokoontuu tänään viimeistä kertaa tänä vuonna. Ajattelin tässä lasauttaa koko ensi vuoden horoskoopin kerralla, ettei tarvitse olla yhtenään jatisemassa näitä mokoumiakin juttuja. Toistan mokoumiakin juttuja. Tuleva vuosi näyttää kerrassaan lupaavalta, jos vain maltat pysyä erossa keskioluesta, rasvaisista ruuista, sokerista, naisista, huumeista, saunasta, parturista, makuuhuoneesta, lisätyynyistä, kahvista, teestä, tupakasta, radiosta, televisiosta, partakoneen teristä, uuninpannoista, hiilikuitutableteista, mopoista, autotallista, biljardipöydistä, kuulakärkikynistä, nestesaippuasta, työnantajasta, TV-luvan tarkastajasta, lentokoneista, puutarhatuoleista, tulitikuista ja niin edelleen. Toistan. Enkä toista. Tervetuloa TV-Shopin palvelujen pariin. TV-Shop on auki ympäri vuorokauden, sen jokaisena päivänä ja jokaisena tuntina, aivan kuten sinäkin. Kätevää eikö totta? Hei sinä siellä, sinä uskomaton tyyppi. Soiko mainio puhelimesi käsittämättömän tiheää? Puhelimen pirinä saa sinun hermosi aivan riekaleiksi. Ei hätää! Tilaa kätevä automaattinen puhelinvastaaja, Phone Erotic. Asenna vain laitteen vanhaan puhelimeesi ja joka kerta kun nostat luurin, puhelimesi sanoo aivan itsestään muitta mutkitta haloo. Kätevää eikö totta? Lisäksi nopean tilaajan etuna laitetta ei ole pakko käyttää. Uskomatonta, mutta mainiota. Hei sinä uskomaton kotiäiti siellä, käsittämättömän ompelukoneen äärellä. Olet varmasti huomannut, kuinka tekstiilejä leikatessasi sakset puoltavat ja kangas leikkaantuu vinoon. Ikävää eikö totta? Mutta ei hätää. Tilaa kätevät taaksepäin leikkaavat sakset. Back to the 60s.
Aloitat vain sieltä, mihin sinun pitäisi päättyä, ja palaat suoraan alkuun. Uskomatonta vaiko totta? Nopean tilaajan etuna saat myös käteviä, jossain valmistettuja nuppineuloja, joissa nuppi on sijoitettu molempiin päihin. Ei enää vertavuotavia reikiä sormenpäihin. Tilaa nyt kätevät taaksepäin leikkaavat sakset. Back to the 60s ja elämäsi helpottuu. Haluaisitko työntää yhtä pitkiä kuulakaaria kuin Mika Halmari? Niinpä niin, jaapa jaa, joopa joo. Tilaa uskomaton vieterikäyttöinen kuulantyöntölaite. Push the button man. Tämä merkillinen äpöstys on valmistettu Latviassa ja toimii yllättävän monta kertaa. Nopean tilaajan etuna saat myös laitteeseen sopivan uskomattoman kestävän kuulan, joka on painonsa nähden käsittämättömän kevyt. Raskas lentoinen, mutta kevyt kantoinen. Suomen olympiakomitean hyväksymä. Tilaa nyt vieterikäyttöinen kuulantyöntölaite. Push the button ja kohta sinäkin olet halvari. Mainiota, mutta kätevää, eikö totta? Hei sinä viisas nykyihminen, jolla on jo nypynpoistaja, yleiskone ja sähköhammasharja. Jotain puuttuu, uskomatonta, mutta totta. Tilaa käsittämättömän uskomaton poljettava käsi... Anteeksi. Tilaa käsittämättömän uskomaton poljettava käsienpesukone. Step on it, wash and go. Tämä ällistyttävä, jossain ulkomailla valmistettu laite kiinnitetään helposti lavuaarin reunaan ja ei muuta kuin kädet koneeseen ja polkemaan. Nämä voivat olla viimeiset kädet, joita sinun koskaan tarvitsee pestä. Laite toimitetaan sinulle osina noutopakkauksessa ja takaamme, että koet monta hauskaa ja jännittävää hetkeä ennen kuin tämä vehje on kasassa. Ohaan se varma, mutta totta. Tilaa kätevä vetolaite. Handmade Orgasm. Tämä uskomaton keksintö on valmistettu pitkästä, mutta ohuesta materiaalista ja on ällistyttävän helppo käyttöinen. Kiinnität vain laitteen mukana seuraavien ohjeiden mukaan johonkin ja ei kun vetämään. Helppoa, mutta uskomatonta. Nopean tilaajan etuna saat mainion pahvisen rullan, jonka ympärille vetolaite on käsittämättömän helppo kääriä käytön jälkeen. Tilaa nyt tämä ällistyttävän helppokäyttöinen monimutkainen laite. Skimppapadu, skimtsipadu, skimpskimpskadu. Ja riitti... Oho, kun roiskahti, voi kauhistuttavaa. Nyt mulla kastu. Vain puoli pöytää, onneksi ei sitten muuta. Tämähän alkaa olla... Ai saakurits. Että on kuuma tämä alusta. Kyllä ne vaan nämä spriipkeittimet aika hyvin kuumentaa. Marko! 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 Eikö sanaa kuulu vai eikö se tehoa? Nyt se on lähtenyt jokin kellarireeneihin taas. Eeva! Eeva! No ei se ole kyllä Eevakaan juuri himassa nykyisin enää. No ei ne paljon viihy kyllä minun seurassa. Mikä musta on vikana? Mikä minun on mennyt? Ai samperi, kun palaa sormet tässä, minä yritän nyt... Pakko se sitten palaa yksi nämä tilat kuin tinaa. Mitähän mä sekoin? Musta ihan sekoakin nykyisin. Mikä mä panin hevosen kengät? Eeva, tuo ne hevosen kengät! Jos ei niitä ole, niin tuo vaikka ne Marko uudet talvikengät. Kokeillaan vallaan ne. Sulla on ne nekin! No voi hyvä. Mä otan omat kengät ja lasten, et sä auta mitkään muu. Laittaa nämä siihen. Vaan siellä on. Saa nähdä, mikähän tästä nyt tämä on aika lailla jo. Kun haisee hirviä ja lakaikki. Meidän peperi suu tossuja.